Me olemme palanneet elokuvan entiset pertit, tulevat Lambertit, mutta nykyiset elokuvan ekspertit. Ja tänään, voi pojat, onpas meille kuule hyvä show, nimittäin 24.7. eli heinäkuuta herran vuonna 1974 sai maailman ensi iltansa tämä elokuva. Charles Bronsonin tähdittämä Väkivallan vihollinen kautta Death Wish, ja teihän muuten sitten kuukausi sitten about sisällä tein ensimmäisen kuukauden Bronsonin jaksonkin sitten, eli tämä on siis kuukauden toinen Bronson, tai toinen kuukauden Bronson jakso, että niin kuin perskalle sentään, nyt on Bronsonia meinaa, ja Death Wish, niin kuin nyt tulee niin, kuin niin paljon tää, että niin kuin turvavyöt kiinni meinaa nyt mennä. Death Wish always comes true, and you get to love it. Elikkä Brian Garfield oli kirjoittanut tämän Death Wish -novellin sitten muistaakseni pari vuotta tätä aikaisemmin sitten, ja se oli hirveän kuuma peruna, että ne, siitä haluttiin tehdä elokuvaa, mutta mikään niin amerikkalainen filmistudio eikö halunnut oikein koskea tähän aiheeseen, nimittäin tämä kyllä käsittelee semmoista oikeastaan semmoista aika kylmäävää konseptia, siis semmoista niin kuin vigilante-oikeuden jakoa, että niin kuin semmoista ei yksinkertaisesti aikaisemmin oltu niin kuin ainakaan Hollywoodissa vielä tehty. Ainakaan isoissa määrin. Joku Dirty Harry nyt tietysti lajissa osa, mutta mutta se on eri asia, koska siinä Dirty Harry on kuitenkin lain edustaja. Kyllä. Se vähän niin kuin venyttää lakia, mutta niin kuin se ei ole niin kuin tässähän tietysti ollaan niin kuin, siis tämä on tavallinen kansalainen. Kyllä, ja ennen kaikkea se, että toisin kuin Dirty Harry, vaikka kovin moni väittääkin vastaan todennäköisesti, niin Dirty Harry ei juoksentele kaduilla ihan vaan huvikseen ammuskelemassa. Niin, eikä tavallaan niin kuin kalastele sitä tilannetta. Niin, ei tavallaan niin kuin ole, se ei saa kiksejä siitä tappamisesta toisin kuin ehkä joku toinen saattaa. Niin, ja siis juonihan tässä hyvin yksinkertainen, eli siis arkkitehti Paul Kerseau on sitten newyorkilainen äijä ja asustelee tyytyväisenä vaimo ja tyttären kanssa, kunnes eräänä päivänä katujengi sitten alkaa seuraamaan tätä vaimoa ja tytärtä ja menee sinne asuntoon, tunkeutuu sinne ja julmasti raiskaa molemmat. Ja Kerseyn vaimo kuolee sitten ja tytär vaipuu tämmöiseen katatoniseen shokkitilaan sitten, missä hän pysyy koko loppuelokuvan ja lopun elämäänsä sitten. Mistä vaimo saattoi selvitä raiskauksesta, mutta henkensä menetti toisin kuin sitten tytär, mutta anyway. Sitten periaatteessa niin kun Kerseyn päässä alkaa tapahtua ajatuksia sillä lailla, että miten se kouppaa tämän, niin kun pystyy selviytymään tästä, ja se ensin vetää se yhtä niin kun turpaan tämmöistä niin kun maggeria kadulla, minkä jälkeen se saa työkomennuksen Tucson, Texasiin sitten. Arizonaan. Ja Kerseau siellä paikallisen developer-mogulin, joka on hyvin tämmöinen stereotypinen Texas-henkinen, vaikkakin Arizonassa onkin, mutta tämmöinen villin lännen elämäntyyliä nautiskeleva herrasmies sitten tutustuttaa Bronsonin tai Kerseyn tosiaan tähän hänen maailmaansa, että täällä on tämmöisiä Wild West showta, missä näytetään, kuinka sheriffi pistää vähän pankkirosvoja kylmäksi ja kaikki lain nimissä ja oikeuden nimissä. Ja sen jälkeen mennään vähän asekerholle ammuskelemaan ja käykin ilmi, että Kerseyllä hän on tosiaan aivan voisiko sanoa, että pidättelemätön kyky ampua. Hän on äärimmäisen tarkka ampuja, vaikka tosiaan hän on ollut Korean sodassakin aseista kieltäytyjä ja näin päin pois. Ei ole pikkupoika aikojensa jälkeen aseeseen koskenut, koska isänsä kuoli metsästysonnettomuudessa. Ja tästä kaikesta sitten tosiaan jää hänelle kytemään tämmöinen pienimuotoinen entä jos -fiilinki, että nyt kun hän sitten saa vielä kaiken lisäksi tämän revolverin lahjaksi tältä mogulilta, niin Se saattaa sitten herätellä siellä New Yorkin kaduilla ehkä vähän tämmöistä itsesuojelun ylireagointia, joka sitten lähtee kasvamaan ja eskaloitumaan siihen pisteeseen asti, että kohta Paul Kersi on New Yorkin katuja tallaava, oman käden oikeutta jakava lännen mies, niinkin sanotusti tietyllä tavalla. Ja luonnollisesti sitten poliisi myös kiinnostuu sen toiminnasta, ja sitten tämä Vincent Gardenian esittämä tämä Inspector Ochoa, niin lähtee sitten jäljittämään tätä vigilantetappaja. Yhtäkkiä onkin koko New Yorkin poliisivoimat sitten tämän Paul Kerseyn perässä.
Joo, siinä on oikeastaan niin kuin pähkinänkuoressa tämä elokuvan tapahtuma. Ja kyllähän niin voidaan sanoa, että tämä on siis, kuten niin kuin Dirty Harry, niin kuin myös tämmöinen vähän niin kuin tämmöinen trendsetter, genresetter. Eli tämä periaatteessa niin kuin loi kokonaan tämmöiseen genren, niin kuin vigilante. Kyllä. Vigilante väkivallan genren. Eli semmoinen tarkoittaa sitä, että mistä tavalliset ihmiset sitten suivaantuu heidän kohtaamista vääryyksistä ja lähtee kadulle sitten järjestelemään. Joku saa tarpeeksi ja sitten ruvetaan putsaamaan katuja punkkareista. Joo. Ja näitähän tuli tosi paljon. No, 70-luvulla tuli jonkun verran näitä tämmöisiä vastaavia elokuvia, mutta erityisesti 80-luvulla tämä oli hyvin suosittu tämmöinen toiminta-elokuvan alagenre kyllä. Kyllä. Ja varsinkin tässä kyseisessä sarjassa. Tähän palataan siihen myöhemmin, mutta voi pojat, tätä on venytetty. Joo, kyllä. Mutta joo, toi, siis sinänsä tämä on oikein hyvin toimiva, siis tämmöinen thrilleri-elokuva. Ja mun mielestä tämä rakentaa ihan hyvin tätä Paul Kersön tämmöistä psykologista profiilia tässä. Se tekee sen aika hienovaraisesti. Ei, se kasvaa silleen orgaanisesti tavallaan, niin kuin, että siinä ei mennä heti saman tien balls to the wall. Heti ei olla kaivumassa konekivääriä takahuoneesta ja lähdetä niittämään kadulle, vaan se on tosiaan, että me pitkä jakso nähdään sitä, että miten se kehittyy. Elokuvan alkumetreillä Paul Kersöstä käytetään leikkisesti jopa termiä bleeding heart liberal. Se on tosiaan, hän on hyvinkin tämmöinen, no nimensä mukaisesti liberaali hahmo, ja sitten tosiaan kun hän kokee tämän vääryyden ja rupeaa saamaan tämmöisiä inspiraation lähteitä sitten vähän erilaisesta ajattelumallista ja tälleensä, niin se, että mikään ei tapahdu silleen tosta noin vaan, että me nähdään se kaari, me nähdään se evoluutio, että mitenkä tämä hahmo päätyy siihen ihan loppuun, siihen kliimaksiin asti oikeastaan, ja tosiaan, mikä siinä tekee mun mielestä äärimmäisen mielenkiintoista on se, että sitten loppupuolella, hypätään nyt saman tien vähän tänne spoileriosastolle, mutta kun viimeistä katupunkkaria siellä ollaan pistämässä kylmäksi, niin ennen kuin tosiaan taju lähtee ja näin päin pois, niin Bronson vielä menee sanomaan siinä erikseen tämmöisiä geneerisiä lännenmies sutkautuksia, niin kuin fill your hand ja draw, näin päin pois. Tässä on selkeä tämmöinen vaikutus ollut. Joo, transitio niin kuin pasifistista tämmöiseksi niin kuin uuden ajan sheriffiksi. Vähän niin kuin. Mä tykkään tästä, kun siis Michael Winneri on oikeasti aika hyvä elokuvan tekijä. Se on kyllä tehnyt monta aika hyvää filmiä, kyllä. Ja tämä on ehkä, kyllä mä voisin sanoa, että tämä on yksi hänen parhaista filmeistä. Kyllä. Mä tykkään siitä, kuinka tämä menee nopeasti niin kuin tähän asiaan. Se on mun mielestä alle 10 minuuttia, niin ollaan tässä shokeeraavassa raiskauskohtauksessa jo. Mikä on kyllä niin kuin tälle ajalle, kun tämä on tehty 74, niin siis tosi kyllä raffia kamaa. On. Silloin ollut ja vielä tänäkin päivänä. Joo, ja siis on sanottava se, että se itse kohtaus, niin vaikka tämä elokuva on nähnyt luoja yksin tietää ja kuinka monta kertaa tässä viimeisen 30 vuoden aikana, niin kyllä se silti tälläkin kertaa, kun se nyt katsoi kaikessa kokonaisuudessa, on se aika ilkeä. Se on tosiaan, ei nyt ihan... Ei nyt ihan mennä näille aspekteille, mutta se, että se heti asetetaan se rima siinä alkuhetkellä, että täällä ei olla, tämän kaman kanssa ei olla nyt pelleilemässä. Nyt ollaan niin kuin näyttämässä ilkeät asiat ilkeinä, ja mä pidän suuresti siitä tässä elokuvassa, että vaikka tämä niin kuin menee heti asiaan sen suhteen, niin sen jälkeen meillä tulee oikeasti pitkä pätkä, kun kypsytellään ja rakennetaan sitä kaarta ja näin päin pois. Niin mun mielestä se niin kuin todistaa ja alleviivaa sen, että Winner ei ole ollut tekemässä sensaationhakuista elokuvaa. Just se näin. Ei ole ollut eksploitaatio makkaratehtaita. Niin, ja vaan ennen kaikkea niin kuin tämmöistä niin kuin psykologista jännäriä niin kuin ollaan tekemässä. Ja tämmöistä niin kuin, vähän niin kuin hahmotutkielmaa. Kyllä. Ja näin. Ehkä jos niin kuin... Se, mistä mä en ihan kauheasti välitä tässä filmissä, mun mielestä tämä filmi keskittyy aika paljon niin kuin, tähän poliisitutkintaan, eli kun siis tässä on tämä Vince, tämä Ochoa on se, mikä selvittää, niin se ehkä käytetään vähän aikaa, turhan paljon siihen, ja myöskin niin kuin, siihen, että se muuttuu vähän sotteeksi, vähän niin kuin ehkä jopa leikkisäksi ja aina musiikkia myöten sitä loppua kohti, että se vähän niin kuin kissa ja hiiri leikkiä tällä, että niin kuin, ehkä se voisi olla ehkä pikkusen enemmän keskittyä tähän Bronsoniin. Se on itseasiassa ihan totta. Niin. Sen musiikkiratkaisun mä ymmärrän siinä suhteessa, just, että kun se samaan aikaan myös kuvastaa tavallaan sitä Paul Kersön suhtautumista siihen kaikkeen. Siinä alussa, kun se
sillä on ensimmäiset uhrit ja hänen käsittelyssään ja näin päin pois, niin musiikki on todella synkkää ja tämmöistä oikein niin kuin viipyilevää ja maalaavaa, kunnes sitten kun se alkaa olla aika paljon helpompaa myöhemmin se ihmisten tappaminen, jopa myös sitä, että se niin kuin oikeasti nauttii siitä, että se menee sinne psykoottisuuteen ihan sen homman kanssa, niin siitä se musiikki alkaa menemään myös vähän semmoisessa kikkailevammaksi ja leikkisemmäksi ja tälleen, että se tavallaan kuvastaa myös samaan aikaan sitä, että miten tämä hahmo niin kuin näkee sen tilanteen, että se ei enää ole sillä omassa traumassaan vellova, vaan että nyt se oikeasti tappaa tappamisen ilosta niin ja toteuttaa niin sitä omaa oikeuden tulkintansa todella synkeän suoraviivaisesti. Niin. Olisiko sitä ehkä voinut vähän vielä enemmän tuoda esiin tämmöistä niin kuin, vähän niin kuin psykopaattisuutta tällä, mutta toisaalta olisi, se on se, niin ehkä se niin kuin sitten meiltä saatu näitä hienoa neljää jatko-osaa sitten tälle, jos kerta tästä olisi tehty niin kuin ihan oikeasti tämmöinen antisankari. Kyllä, kyllä. Se on. Koska tässä se on hyvin häilyvä tämä, niin kuin, että onko se antisankari vai onko se ihan oikeasti tämmöinen sankarillinen hahmo tässä. Niin kuin esimerkiksi siinä kirjassa, mitä mä en ole ikinä lukenut, tämä Brian Garfield, niin tämä kirjailija itse oli sitä mieltä, että tämä elokuva missaa kokonaan sen pointin, että Bronson tai Kersey on niin kuin mieleltään vikainen ja se niin kuin imasee mukaansa sitten tämä tämmöinen niin kuin verenhimo ja tällä. Ja lopulta se tuomitsee tämmöisen niin kuin oman käden oikeuden. Sen, mutta niin kuin, ehkä Minnerillä oli vähän erilainen visio siitä, että se halusi tehdä niin kuin ehkä viihteellisemmän. Ehkä niin kuin myöskin niin kuin myös niin kuin enemmän niin kuin paremmin markkinoitava elokuva. Niin ja siis kyllähän ne teemat on siellä nimenomaan juuri tämä. Että esimerkiksi tämä, että näitä alkuperäisiä hyökkäjiä, mehän ei sen hyökkäyksen jälkeen enää ikinä nähdä. Paul Kersey ei saa sitä niin kuin henkilökohtaista hyvitystä aikaiseksi ja se vaan menee sitten tappamaan vaan random ryöstäjiä ja muita katubunkkareita ja tämmöistä luokkaa. Että se tosiaan tietyllä tavalla siinä se näkyy tämä Garfieldin näkemys siitä, että tämä vigilantismi niin se ei ole hyvä asia, vaan että se voi sairastuttaa ihmisen sen oman oikeudenhakuisuudensa kanssa ihan näinkin pitkälle. Joo. Ja tässä pitää mainita tässä yhteydessä tämä alkuperäinen Street Punks, mikä tekee tämän julman raiskauksen, niin siinähän nähdään Jeff Goldblum ensimmäisessä roolissa. Joo, ja mun mielestä aika hyvin se näyttelee tämmöisen psykopaatti, hullua raiskaria. Kyllä minä sen ostan. Joo, ja se on niin kuin poikkeus, se on tosi törkeä, niin kuin se paint your mouth, ja fuck you bitch, niin kuin siis semmoista, niin kuin, varmaan jo siis kielenkäytöltä pelkästään jo semmoista tekstiä, hyvin, että tuohon aikaan, niin kuin, ei varsinkaan, niin kuin, tiedätkö sä, Columbia tai Paramountin levittämässä elokuvissa oltu nähty kyllä kauheasti jo. Kyllä, ja täällähän on hyvin paljon myös tämmöisiä että tulevia tunnettuja isoja nimiä. Siellä on muun muassa Christopher Guest, joka myöhemmin löi läpi aika vahvasti This is Spinal Tap-elokuvalla ja näin päin pois. Siinä tunnetaan enemmän ehkä koomisista rooleista, just mutta näin, tässä se ei ole niin hyvin, hyvin pienessä roolissa. Se on, joo, sitä hädintuskin näkee. Se on hyvä, että se on edes kreditoitu. Ja Olympia Dukakis nähdään myös tosiaan unkreditoidussa roolissa ja näin päin pois. Kaikkea tämmöistä, eli että täällä on tämmöistä pientä alavirjettä mukana. Ja totta kai ei voi puhua Ditvisistä, ellei mainitse soundtrackia, eli Herbie Hancockin. Kyllä. Se on jats tämmöinen soundtrack, ja siis vähän tämmöinen asit-jats-tyylinen soundtrack. Että välttämättä ole ehkä niin kuin musiikkilainen ylin ystävä, mutta mun mielestä tässä on kyllä aivan loistava. Hyvin tämmöinen vähän niin kuin uhkaava soundtrack, mutta niin kuin vähän myös tämmöinen ehkä uuden aikainen soundtrack kyllä. Ja kyllä. Siis tykkään sitä. Mä kyllä pistin mieleen merkille tässä, että sitä, niin kuin sitä teemabiisiä ei mun hädintuskin kuullaan tässä. Se mukailee vähän sitä, mutta itse tätä niin kuin teemaa ei kuulla. Ei oikein ole. Että mulle tulee hyvin vahvasti aina mieleen Lalo Schifrin tästä ja sen takia varmaan ammoisessa Dirty Harry-arvostelussammekin saatoin ehkä vahingossa Death Wishin antaa kreditoida. Lalo Schifrinille. On se saman tyylistä. Hyvin saman tyylistä. Joo, ja tässä muuten niin vertauskuvana niin mietin, tässä kun aloitettiin tämä vertaamalla Dirty Harry, niin kuvittelin, jos Dirty Harrylissa, että okei, vittu, mä en tiedä, missä Skorpio on, niin mä menen tähän kaupungille niin etsiin vaan, niin kuin, jos mä näen joku roisto, niin mä ammun sen. Niin, ihan vaan sillä, että joku pitää niin maksaa. Että tämä tavallaan, niin kuin, just tähän kiteytyy ehkä se, että niin kuin, kuinka niin kuin uuden aikainen niin kuin elokuva tämä oli. Ja tämä osu, kun naula päähän nimittäin siis
New York tähän aikaan ihan oikeasti oli niin kuin varmaan just se murhakapitaali kaupunki niin kuin maailmassa. Ja siis niin kuin tämä kulma oli erityisen suosittu sitten niin kuin New Yorkissa ja siitä sana lähti kiiri. Ja täytyy sanoa vielä se, että niin kuin näin ehkä nykymittapuulla niin kuin tuntuu uskomattomalta, mutta siis Bronson ei ollut mikään suuri filmitähti. Ei, Amerikassa. Ei, Euroopassa edes. Kyllä. Mm. Joo, Euroopassahan se oli ollut niin. Jo 50-luvulla oli tämä Machine Gun Kelly, josta hänet eurooppalaisille markkinoille bongattiin aikanaan. Ja siellähän oli tässä vaiheessa ollut jo Leone-yhteistyöt ja oli ollut tosiaan hyvin paljon ranskalaista elokuvaa, Rider in the Rainia ja Yön susia Alain Delonin kanssa. Kaikkea tämmöistä. Oli oikeasti iso nimi siellä päin maailmaa, mutta kuten mä ajattelin, Jenkeissä hyvin tunnettu nimi joo, mutta ei mikään niinku oikeasti iso nimi. Että tämähän se oli sitten, mikä hänet establisoi. Mm. Ja vähän myöhäisellä iällä niin. Tietysti siinä. Se taisi olla, mitä mä sitä kirjasta luin, sitä Paul Talbot, Making of Dead Wish Movies, niin muistaakseni sinä sanottiin, että Bronson oli 55-vuotias tässä, että se on aika vanha action tähdeksi kyllä, mutta vähän ennakoita tämä, mikä 2000-luvulla nousi, tämä ohikiitävä boomi näistä niin kuin dad actioneista, että Liam Neeson ja muut vastaavat, niin. Tosiaan vanhat herrat sitten, Michael Caine ja muut rupesi tekemään tämmöisiä vanhus tulee ja tappaa kaikki tyylisiä leffoja, niin tässä se vähän niin kuin se sapluuna on. Joo, sieltä historiasta, että tähänhän se perustuu. Ja yksi mikä mua niin kuin näissä jäljittelijäelokuvissa on aina naurattanut tämän elokuvan suhteen on se, että italialaisethan tunnetusti ovat hyvinkin innokkaita näissä rip-off-henkisissä jutuissa ja tälleissä. Niin siinä mielessä ympyrä sulkeutuu, kun tämänhän on tuottanut Dino De Laurentiis. Niinpä. Eli tosiaan Italia-maakari itse. Niin siinä suhteessa mies importtaa oman kamaansa jenkkeihin ja sen jälkeen aiheuttaa kotimaassa rippopivyöryn. Niin. No, ympyrä sulkeutuu. Kyllä. Joo, Suomessa tämä sai aika nopeasti ensi iltaansa sitten. Tässä ei jouduttu, mikä on mun mielestä vähän ihmeellistä, että Dirty Harry oli hirveän kuuma peruna, tiedätkö, Suomen sensuurille. Joo. Eli siitähän muistetaan, että se kesti vuosi, vähän reilu vuosi, että se selätti sitten sensuurangon, mutta tämä pääsi ihan jo niin kuin syyskuussa Suomessa ensi iltaan ja vain 46 metrin leikkaus, eli 1,5 minuuttia suurin piirtein, minuutti 40 suurin piirtein. Ja mä en tiedä nyt, mitä siitä puuttuu, mutta niin kuin varmaankin tämä raiskauskohtaus on. Mä luulisin näin. Ja niin kuin varmaan se olisi just se versio, mistä myös Brian Garfield olisi tyytyväinen, koska se kritisoi paitsi sitä, että se muuttaa tämän Vigilante-homman niin kuin päälailta, että se tulee oikeasti sankari, mutta myös kritisoi sitä, että kirjassahan ei Paul Kersey ei tiedä sitä raiskausta, sitä ei näytetä. Mutta mä väittäisin, että tämä, mitä Michael Winneri tässä tekee, mä näen, mitä se tekee tässä, ja se on ihan oikea valinta siihen, että se näytetään, koska tämä ei olisi välttämättä niin vahva elokuva, siis sinänsä, että siis katsojille ehkä vaikea ymmärtää tätä, niin. Jos ei sitä olisi tällainen näin niin kuin eksplisiittisesti näytetty siinä. Se on se tavallaan joo. Tässä näkyy se Winnerin kädenjälki myös niin kuin oikeasti laadukkaana elokuvan tekijänä, että hän on ymmärtänyt sen nimenomaan, että katsojan näkökulma, että katsojan pitää pystyä samaistumaan nimenomaan niihin rikoksiin, mitä Paul Kersey tekee. Katsojan pitää kokea ne oikeutetuksi. Mm. Toki juuri sitten tässä on se juuri tämä, että näitä kolmea huligaania ei sitten tosiaan enää ikinä nähdä. Mm. Eli sitten jossakin kohtaa katsojakin joutuu vähän miettimään, että mitäs mä en oikein toivon hetkinen, että mä äsken liputin ihan hirveästi tämän puolesta, että nyt se mies hakee sen oikeuden, mutta tämä menee nyt vähän väärille urille tämä homma, että karkaa käsistä ja tälleen. Niin se on äärimmäisen mielenkiintoista siinä suhteessa ja varsinkin tosiaan amerikkalaiseksi mainstream-elokuvaksi. Niin. Hitto vieköön, tuohon aikaan nähtiin vielä vaivaa. Kyllä. Ja niin kuin toi Michael Winneri itse kommentoi sitten, kun tämä Garfield oli julkisuudessa kommentoinut, että joo, ihan paska leffa, että se ei missään kokonaan sen pointin, niin oli sitten kommentoinut. Ai jaa, no mä voisin sanoa, että kuka sun kirjan luki, niin kuin ehkä sun äites niin kuin ennen mun leffaa. Kuinkahan moni se on lukenut tämän jälkeen. Tämäkin vähän niin kuin, siis kuvastaa siitä niin kuin periaatteessa niin kuin Michael Winnerin halua tehdä tämmöinen kaupallinen tuote. Että kyllä mä uskon, että se teki ihan oikeat ratkaisut, ainakin tässä mielessä sitten, että tässä tuli tämmöinen hitti. Että
Niin, ja instituutio. Niin, instituutio, katsottuna. Trendsetteri ja mitä kaikkea. Että niin kuin mun mielestä yksi tämmöinen aika merkittävä 70-luvun elokuva kyllä. Kyllä, ja tällä on tosiaan niin kuin pitkä legasi, ei pelkästään niin kuin jäljittelijöiden ja tälleen, että luodaan tämä, tai uudelleen luodaan tämä western trope siinä suhteessa, että tämähän jopa niin kuin tietyllä tavalla justiinsa vanha trooppihan on nimenomaan juuri tämä, että joku rajaseudun lännenmies kokee vääryyksiä ja sen jälkeen lähtee kostamaan kaikille väärintekijöille ja niin edes poispäin ja tälleen. Niin se, että se tuodaan tosiaan moderniin New Yorkin maailmaan tämä sama, mutta sitten selkeät paralleelit rakennetaan juuri näiden western-näytöksien ja fill your hand -tyylisten kommenttien kanssa ja tälleen, mutta myös tuodaan sitä ongelmallisuutta, että ei tämmöinen saatana 100 vuotta vanha mentaliteetti enää oikein kun nykypäivässä voi toimia. Siis tavallaan niin kuin tosi suoraviivainen, mutta niin kuin kuitenkin aika monitasoinen filmi kyllä on kyseessä. Tämä voi nähdä monelta eri kantilta kyllä. Ja tämä on, jaksaa katsella useita kertoja kyllä. Kyllä. Mä sanon tämän kohdalla, että 4,5. Se, mä myönnän, että siinä on ehkä vähän hyvän miehen lisää mukana. Että sille, että jos ihan kylmän viileet viiltäviä olla, niin 4. Mutta kyllä mä siihen 4,5 menen ihan pelkästään jo sen takia, että mäkään en voi kieltää missään kohdassa sitä merkityksellisyyttä, mikä tällä elokuvalla on ollut. Eli että vaikka tässä on näitä tiettyjä pikkujuttuja, niin kuin että esimerkiksi siihen poliisitutkimukseen ja muuhun vastaavaan menee ehkä tuon verran ylimääräistä aikaa. Mä en ehkä ihan niin kova fani ole siihen leikkisään musiikkiin ja tällä viisiin, vaikka mä sen funktion ymmärränkin. Niin mä en voi sen perusteella sanoa niin kuin vakavalla naamalla täyttä 5 tähteä, mutta jotenkin musta tuntuu silti vähän väärältä sanoa 4, koska kyllä tämä on sen yhden piirun verran parempi kuin 4. 4,5. Joo. No mä sanon sen 4, mä otan sen viiltävän 4, koska niin kuin tässä on se tietty vähän niin kuin kankeus justiin, että niin kuin tuntuu se, että se on luotu tämä poliisihahmo sitä vähän niin kuin tuomaan lähemmäksi niin kuin perinteistä niin kuin ehkä elokuvaa. Kyllä. Että niin kun, se ehkä niin kun rokottaa mun mielestä tätä vähän arvostanta, mutta yhtä kaikki niin kun, 1 Bronsonin parhaimmista kyllä ja niin kun merkittävistä 70-luvun filmistä suosittelen katsomaan, jos et ole koskaan nähnyt. Mutta sitten tuli 8 vuotta myöhemmin, sitten vuonna 1982 tuli sitten, päästettiin Bronson vapaaksi ja saapui Death Wish 2. Eli tämä sitten seuraavaksi. Charles Bronson. Goodbye. Death Wish 2. He's doing it for you. Death Wish 2 sitten, ja pääosassa jälleen kerran Charles Bronson, ja sitten tässä olikin sitten tuottajana, oli sitten Cannon Group, Menahem Golan ja Joram Globus, ja ohjaajaksi palasi sitten Michael Winner taas, ja tämä oli muuten ensimmäinen tämmöinen iso tuotanto Cannon Groupilta. Näinpä. Että niin kun, nehän oli Israelista muuttanut Los Angelesiin, että he perustavat niin kuin suuren filmistudio ja osti samoin Cannon Groupin sitten, tai Cannon, no oliko se vaan Cannon sitten, ne osti sen ja päätti, että alkaa tekemään tämmöisiä niin kuin halpisleffoja. Ja tämä ei ollut mikään kauhean suurella budjetilla tehty leffa kyllä, mutta niin kuin tästä tuli aikamoinen hitti kuitenkin. Että kyllä. Kansa oli jälleen kerran verenjanoinen ja halusi nähdä Charles Bronsonin jälleen kerran takaisin toiminnan tiimellyksessä, kyllä. Joo, ja sanotaanko näin päin, että saivat kyllä vastinnetta rahalleensa kiistatta. Ja kiistatta aika saatanastikin. Että kiistatta. Joo, eli periaatteessa tässä voi copy-pastattaa niin kuin ykkösen juoni ihan täysin. Periaatteessa niin kuin ihan sama juoni aina niin kuin tätä Ochoa myöten ja aina myös Ochoan flunssaa myöten. Joo. Että niin kuin, aina vaan sillä erotuksella, että tässä tytär raiskataan taas uudestaan. Tällä kertaa vaimoa ei ole, palveluneito raiskataan. Joo, brutaalisti. Kyllä. Ja sitten, kyllä. Joo, ja sitten saa vielä toisen käsittelyn. Joo. Ja sitten Bronson lähtee tällä kertaa Los Angelesin syrjäkuille sitten tappamaan vähän scumbageja. Ja silläkin erotuksella, että tässä se on heti oikein jengin perässä sitten. Kyllä. Että tässä pähkinänkuoressa Death Wish 2 tapahtumat. Ja täytyy kyllä sanoa, että tämä leffa kyllä, niin kun, siis vittu, mä en voisi mitenkään kuvitella, että niin kun mikään muu tuotantofirma olisi tehnyt niin kun tämmöistä elokuvaa. Joo, ei.
Death Wish 2. Ja nyt siis, jos puhutaan tästä unrated-versiosta, eli DVD 4K ja Blu-ray tässä, niin siis juman kautta siinä on niin kuin, siis ei ole Hollywood-tasolla kyllä tehty niin kuin näin rajua raiskauskohtaa. Se on vielä tänäkin päivänä niin kuin todella, vaikka niin, kuin, niin oli kyllä ensimmäisessäkin, se on aika kova. On joo, mutta jotenkin tämä onnistuu viemään sen vielä pykälää pidemmälle, että se tosiaan se oikeasti tuntuu aika niljakkaalta ja vastenmieliseltä katsoa. Ja sitten vielä se, että niinku tämä raukkaporkan tytär niinku joutuu uudestaan tähän uhriksi sitten. Ja sitten vielä se, mitä sille käy sitten, niin sekin on graafisuudessa jotenkin niinku way beyond kaiken sen takana, niinku, mitä oli varmasti totuttu näkemään tuohon aikaan. Joo, kyllä siinä Israelin omat pojat päätti pistää vähän niin kuin ison vaihteen silmään saman tien, että tosiaan, että jos me ei rahalla pystytä niin kuin silleen näyttämättä tekemään, niin tehdään sitten semmoista, mikä varmasti jää ihmisten mieleen. Ja tietysti mä nyt, niin kuin Michael Winner on jälleen ohjaajana tässä kakkosessa, ja ymmärrän sen ihan täysin, että on halunnut kuvata näinkin iljettävän ja vastenmielisen asian, niin iljettävän ja vastenmielisen kuin se todellisuudessa on, että siinä ei siinä ole mitään syytä lähteä kaunistelemaan sitä, että puhutaan asioista oikealla nimillä ja näin päin pois, että sehän olisi edes vastuutonta minun mielestä oikeastaan kuvata joku tuommoinen kohtaus, niin kuin semmoinen kevyenä hassuntelua tai muuta tämmöistä, että kyllä mä sille annan niin kuin siunaukseni ihan täysin, että jos joku asia niin kuin on pakko tehdä tuolla tavalla iljettävästi, niin sitten semmoinen niin kuin asia, mikä oikeasti on sellainen. Sehän nyt tietysti, jos ihan rehellisiä ollaan, niin tämä Ronsonin kosto, toisin kuin tässä ensimmäisessä osassa, niin me nähdään semmoinen hieno kaari siitä kehityksestä, että mitenkä tosiaan ensimmäisen väkivallan teon jälkeen, kun hän tinttaa sitä pahista sillä kolikkopötköllä naamaa, niin sen jälkeen kädet täristen kaadetaan viskipaikkoon, se on shokissa ja loppua kohden se alkaa nauttimaan selkeästi ihan liikaa sitä touhuta. Tässä mennään samat ei muuta kuin ase esille ja let's rock. Ja siis musta on aina vähän tuntunut, että Bronson on vähän niin kuin phonidin tässä, että niin kuin se on heti niin kuin vigilante tappaja, eikä se oikein tunnu osoittavan mitään niin kuin kauheita, niin kuin, mitään niin kuin surua näitä niin kuin tytärtään kohtaan, mutta se on niin kuin sitä varmaan niin kuin alitajuisesti miettii, että no okei, tämä on oikeastaan aika hyvä, niin nyt mä pääsen taas tappaan. Nyt on taas niin kuin teko osin murrataan, anteeksi mitään. Joo, siinä ei minkään näköistä transityötä, vaikka tässä meille Bronson esitellään, ja siis hänellä on uusi tyttöystävä, tämä Jill Ireland, eli oikein elämän vaimo sitten, niin esittää tätä, mikä se nimi on, Jerry Nichols lukee tuossa. Niin joo, että vähän tämmöinen niin kuin romanssin tynkä on pistetty tähän, ja sitten pikkuhiljaa tässä, niin kuin, paitsi että tämä Ochoa tulee selvittelemään, että jaa, tämä New Yorkin vigilante on aktivoitunut taas tänne, silläkin on huomattavan suuret resurssit tehdä tämmöistä, että tulee toiseen kaupunkiin, pelkän hunchin takia kyllä. Kyllä. Ja minkähän takia muuten taaskin tämän niin kuin kaupungin pormiston ihan vitun huolissaan siitä, että joku tappaa jotain street punkseja, joka se ei ole mitään muuta tee päivisin kuin tappaa niin kuin muita ihmisiä ja niin kuin ryöstelee ja niin kuin vetää huumeita ja tekee huumekauppaa. Ja se, mikä mua nauratti, niin kuin, okei, tässä nyt vähän poukkoillaan tällään, mutta niin kuin, mua naurattaa yli kaiken aina se kohtaus, se, missä nämä se jengiläiset on mennyt sinne puistoon ostamaan aseita, niin ne menee bussilla sinne. Niin kuin, oliko niiden tarkoitus tuoda nämä kaikki automaattiset myös takaisin bussilla? Niin, ne ei varsinaisesti osta mitään semmoisia pieniä piilotonkaisuun revolvereita, on vittu M16 rynnäkkökiväärit siellä. Okei, niin, ja sitten tässä vähän niin kuin, tulee myös vähän niin kuin, ilmi tämä, että niin kuin Michael Winneri haluaa vähän leikitellä tämä asialla. Tämä on vedetty niin överiksi tämä katumeininki. Ja siis niin kuin, oletko ikinä miettinyt siis tämä justiin, tässä on tämä Cutter ja Stomper ja mitä kaikkea, Nirvana näitä katujengiläisiä. Näyttelee Larry Fishburne, näyttelee yhtä niistä, ja sitten toi Kevin Mayer Howard, joka muuten on myös Full Metal Jacketissa. Se on se, millä on tämä kaljukeesi on tässä, niin just se on Full Metal Jacketissa, niin tämä jengi voisi olla Robocopissa. Ihan siis tämä menee ihan satiiriosastolle. Niin on. Mä niin kuin vilpittömästi uskon siihen. Niin. No ensinnäkin se kertoo jotakin siitä se, että näillä elokuvilla on niin kuin ikäero näin radikaalisti ykkösellä ja kakkosella. Se kertoo yksinkertaisesti ja lyhyesti siitä, että
Winner ei ole ehkä ollut halukas palaamaan tämän niin aiheen piiriin enää niin no, jatko-osassa ja tälleen. Itse asiassa kyllä oli, mitä siinä kirjassa mainittiin, niin se sanottiin, että siis Michael Winner oli niin kuin Death Wish 1 jälkeen, oli pieni tämmöinen, tai aika pitkäkin laskusuhna, että sen deffat ei menestynyt kauhean hyvin. Ja se halusi niin kuin back on the saddle. Ja sitten okay, niin okei, okay, tämä oli aika varma betti. Varsinkin kun se tiesi, että nyt on tämmöiset uudet tuottajat tässä, heillä on Bronsoni on board. Tämä ei voi niin kuin, tiedätkö, epäonnistua. Siellä oli muuten hauska tarina myös siitäkin, että siis Bronson ei ollut ikinä tehnyt jatko-osaa. Ja sitten oli, niin kuin Menahem ja Joram oli varovaisesti kysynyt, että Bronsonin agentilta, että miten olisi, jos tehtäisiin tämmöinen Deadwish 2? No, en tiedä kyllä, minkälainen idea teillä on siinä. No, annas kun me lähetetään kässäriin. No okei, lähettäkö se ensin mulle? Älkää vaan niin kuin menkö Bronsonille nyt lähettää mitään suoraan. No sitten tämä nuori käsikirjoittaja, mikä oli kirjoittanut sen, se oli ollut ihan täpinöissä, jes, vittu, mä teen Bronsonin leffaa tällä. Ja se oli mennyt niin innoissaan, että se ei ollut ilmeisesti muistanut tätä. Ja se oli mennyt katsonut jostain niin kuin niistä Maps to the Stars, että missä asuu Bronson. Mennyt, pim pam, moro, Bronson, hei, hauska tavata. Tässä on Death Wish 2, kässä. Bronson oli, että mitä, kuka sä oot? Mitä sä niin kuin teet? Miksi sä tuut mun ovelle tällä? Mutta mä veikkaan, että nämä kaikki oli annettu anteeksi sen jälkeen, kun Menahem Golan ja Joram Globus löi Bronsonille 1,5 miljoonaa käteen. Että niin kuin, jos tuut tänne, niin... Vuoden $80. Niin, ei. Jos tuut tähän leffaan, me maksetaan sulle 1,5 miljoonaa dollaria. Ja sitten Bronson varmaan, että okei. Okay. Kelpaa. Freezepunk. Freezepunk. Joo. A kill you punk. Mutta joo, siis niinku tää justiin tää jännityselementti, niin tässä se on ihan taka-alalla. Kaikki psykologiset elementit on ihan taka-alalla. Että siis... nyt on lihamylly, joka pyörii. Joo. Ihan täysillä. Ja väitän, että kyllä sinne jonkun verran saattaa näkyä juuri tämä Winnerin, kun mainihin tuossa aikaisemmin, että olisin itse veikannut, että hän ei ole hirveän halukas palaamaan tähän aiheen piiriin, koska se näkyy tässä elokuvassa aika vahvasti, että tätä, no niin kuin se, esimerkiksi raiskauskohtaus, joo, se on tehty juuri niin järkyttävällä tavalla, kuin laadukkaalta elokuvan tekijältä voi odottaa. Mutta sitten juuri tämä, että Bronsonin roolisuoritus on silleen mallia ykkösellä purkkia himaa illaksi. Niin on. Joo, se vähän tuntuu siltä, että niinku, vähän niin kuin laiskasti vetää kyllä. Ja siis, no okei, jos nyt ihan suoraan totta puhutaan, niin mielestäni Bronsonin valttikortti ei koskaan ole ollut niin kuin, siis semmoinen jäätävän hyvä näyttely. Ei missään leffassa, mutta nimenomaan Bronsonin valttikortti on siis se presence. Kyllä. Screen presence, se karisma, mitä se tuo ruudulle, pelkästään vaan olemalla. Mm. Ja siis harvoilla näyttelijällä on semmoinen, tiedätkö sä, valkokangasta komentava presence. Ja Bronsonilla on ollut, mun mielestä koko se elokuvaura perustuu siihen. Aika lailla jaa, että... Ja niin tässäkin. Ja itseasiassa tässäkin. Että kyllähän tässä on hienoja muistettavia kohtauksia ja tälleen, mutta sitten juuri nämä, että missä keskustellaan vaimon kanssa lounaalla ja muuta tämmöistä, niin se on tasan tarkkaan just semmoista, että no, eipä nyt vietetä koko päivää tässä, niin, vaan hoidetaan tämä pakollinen lässytys alta pois, että päästään tappamaan punkkareita taas. Ja sitten just tyyli tämä, että niin kuin tässä ei ole oikein minkäänlaista tämmöistä syvempää kontekstia ja kaarta niin kuin edeltävässä osassa, niin, vaan että nyt mennään ihan tosiaan se sensaatiohakuisuus edellä, vaikkakin se näkyy juuri näissä edellä mainitun tyylissä kohtauksissa, että jossakin kohtaa on ilmiselvästi yritetty. Että tuosta tuli mieleen, että siis Bronson ei välttämättä ole king of one-linersikaan kyllä, mutta tässä on kaksi aivan loistavaa one-lineria kyllä, ja siis ensimmäinen tietysti, do you believe in Jesus? Yeah man, I do. You're going to meet him. Ja sitten toinen, hey, who are you? Death. Ja siis kun mä niin kuin nautin sitä, kuinka Bronson, se on niin flekmaattinen sinne niin kuin lainin toimittamisessa. Se ei ole todellakaan mikään Schwarzenegger, että sillä on joku pilke silmäkulmassa, vaan se on, you're going to meet him. Niin. Mutta tavallaan se sopii tavallaan tähän. Se sopii siihen. Bronsonin karisma ja kaikkea tällä. Ei siinä mitään. Joku random pallinaama siihen noin samat sanomaan, niin ei paljon jäisi. Niin, mutta kyllä Bronsoni, sanotaan näin, omalla tavallaan hoitaa homma hyvin kotiin. Kyllä, joo. Ja yksi asia, mikä kanssa on tässä vähän mun mielestä ongelma tässä Death Wish 2, se on jotenkin huono rakenne tässä. Siis silloin, se niin kuin periaatteessa tämä järkyttävin asia on heti ensimmäisenä. Ja sitten tämä filmi ei niin kuin tarjoa mitään enää kauhean
kauhean raflavaa. Ja myöskin se, että kun sulla tämä niin kuin, teksä, se iso kohta menee heti alussa ohi, niin okei, siis sanotaan, että tämä rikos on niin julma, niin sitten se kosto tuntuu tosi vaisulta verrattuna siihen. Sitten se on vaan sitä yksi kerrallaan napsia. Sitä yritetään kompensoida juuri tällä, että rupeaa tulemaan tämmöisiä, niin kuin, käytetään niissä tapoissa mielikuvituksellisuutta, niin kuin tämä Ella mainittu Do You Believe in Jesus -juttu, niin kaveri pitää krusifiksiä rinnallansa ja se ampuu sen krusifiksin läpi, että se risti menee paskaksi. Se on vähän lame silti. Sitten se kuuluisa boombox-kuolema ja no, näin päin pois. Tietysti, kaikkia. Se on hyvä. Mä tykkään sitä jätkää ammutaan, niin kuin se, pitää se yrittää suojautua niin, että se pistää boomboxin naamansa eteen. Ja Bronson ampuu sen boomboxin halki, jollain se verinen naama, se sylkee verta suuhun. Suusta ulos, niin okay, I get it, onhan nämä muistettavia, mutta just se, että kun tämmöisille ilmisille yritetään peitellä niin sitä, että okei, okay, meillä ei ole sisältöä jotenkaan. Vähän, siis kevyet, siis tosi kevyet eväät on mukana, että niin kuin, Vinneri tekee niin hyvää jälkeä, kun se pystyy tekemään näillä aineksilla. Kyllä, ja siis sit on sanottava se, että no sen verran hypätään taas loppuspoileriosastolle, mutta sitten kun tämä viimeinen kaveri on siellä sairaalassa, kun se on poliisit saanut sen kiinni, kun se on crackpäissään riehunut kadulla. Ja Ronsonilla on tämä suuri haaste, että hänen tarvitsee nyt päästä sinne lukittuun mielisairaalaan. Ja helvetin pitkän juonittelun jälkeen se pääsee sinne ja saman tien pistää sen kaverin kylmäksi työntämällä sen sinne saatana aivokäyräkoneeseen, että se saa se äkkökiskakin. Tässäkin mun mielestä on vähän niin kuin huono tämä, että mun mielestä se tylsin jätkä on viimeinen. Ja no se niin kuin tylsin seguen se on viimeisenä, tiedätkö? Että niin kuin, siis tois pitänyt olla ensimmäinen niistä tapoista, melkein mun mielestä. Joo, tässä joo. Ja sekin tapahtuu vähän vahingossa se, kun se jätkä yrittää lyödä sitä ja se väistää sitä, se käsi menee siihen. Monnarista läpi. Joo, siitä menee monitorista. Se on kieltämättä hauska tehosta, että se jollain hiusten kuivalla. Hiukset menee pystyyn siinä. Mutta niin kuin, siis jotenkin niin kuin, sä näet sen mun pointin, että siis se on jotenkin, ja se kestää kaikista kauiten se sekuensa siinä. Niin. Siinä vähän niin kuin se koko homman lunastus ja ideahan on siinä nimenomaan ihan lopussa, että sitten kun Bronsonia on puukotettu käteen ja se on siellä sairaalan käytävillä ja se tulee se tatuoitu sairaalavartija sinne, vai mikä ylihoitsu se nyt oli, en mä muista, mutta tota, niin, että sulla on 3 minuuttia aikaa. Niin, että se antaa sille sen 3 minuuttia aikaa. Että tavallaan tämä on niinku se statement, mikä tällä elokuvalla periaatteessa on, että tota, aina löytyy se yksi tyyppi, jolla on se valta, ja se pystyy sitä valtaansa käyttämään, koska hän näkee sen samaan, mitä sinä näet sinun rikoksessasi. Mm. Ja oikeutuksessa ja tälleen. Se on taas, niin kuin, nyt nousee taas pikkasen pinnalle se elokuvan tekijä Vinner, että siinä on vähän tasoja tässä hommassa. Se vaan, että sitä edeltää tuommoinen sirkuskarnevaali, niin se on vähän silleen, että jaa. Toisaalta mä voisin ehkä nähdä tämän toisellakin tapaa, kun se on selvästi, se on leikattu sillä tavalla, kun se sanotaan, mä annan sulle 3 minuuttia aikaa. Sitten prostoista, okei, vittu, se lähtee meneen sieltä. Niin se painaa sitä heti, koska se on leikattu sillä, että ilmeisesti aikaa kuluu kyllä. Mutta se niin kuin elokuvan katsoja, se käsittää, se painaa sitä heti. Ja sitten se on vielä sillä lailla, se niin kuin on leikattu sillä, se painaa sitä. Tällä niin kuin nauraa. Niin kuin. Mä jotenkin aina luen sen sillä, että okei, mä kusetin sua. Mä en antanut 3 minuuttia. Juokse, poika. Niin kuin, että, miten sä tästä selvit? We're wrong. Ja no, jatko-osiahan riittää. Jatko-osia todellakin. Kyllä se pääsi karkuun. Kyllä se pääsi karkuun. Ja siis tää oli kans hirveä hitti. Tämä tuli USA:ssa elokuviin ja siis niinku tämä teki niinku kanonista kanonin, että tämä vähän niinku profiloi kanonin siihen justiin, että niinku tämä on semmoinen lafka, miltä on sopiva odottaa niinku rajuja urbaaneja action elokuvia ja kyllähän voidaan sanoa, että 80-luku oli kyllä Charles Bronsonin ja kanonin kulta-aikaa sitten. Ehdottomasti. Joo. Yksi sellainen asia, minkä mä haluan pointata tästä elokuvasta, on tämä, että tosiaan tota, sitten Michael Winnerhän tosiaan toi Jimmy Pagein, kun se on koto Englannista, musiikit tähän Led Zeppelin miehen. Ja tota, tarinahan kertoo, että tosiaan Pageillä olisi siinä vaiheessa ollut niin pahat heroinikoukut ja muutenkin uraa niin pohjamudissa, että kukaan ei palkkaa ja tällä viisiin. Ja Vinner itse tämän ohikiitävän laskusuhdanteen kokeneena niin tiesi, että no häpäkää jää. Niin. Ja voin sanoa, että
itse siis pidän. Itse tosi hyvä. Kyllä. Siis mä, se on jotenkin niin kuin tosi haunting. Se, se on tosi simppeli, mutta kyllä. Siinä on niin kuin, ja mun mielestä siinä on semmoista 80-luvun urbaanin väkivallan pelkoa ja siis semmoista niin kuin ahdistuneista. Ja se sopii niin hyvin sinne, kun tämähän on kuvattu oikeasti sellainen oikealla Skid Rowlla, Los Angelesin maastossa. Ja ne on kaikki avustajat, mitä tässä on, niin uskokaa tai jälkeen. Ne on siis paikallista väestöä. Ne on niin kuin, ihan niin kuin, näitä juoppoja ja narkkareita ja tultu tähän. Ja paljon tarvii liiton palkkoja maksaa. Joo, ja kuulemma silleen, kun ne oli kuvaamassa siellä Skid Rowlla, niin Bronsonin vähän vähempi onninen veli tuli siihen kattoon, kun Bronsoni kuvasi. Ja, kyllä. Bronsoni antoi sille vähän seteleitä käteen, että hauska nähdään näin. Ja kuulemma sen jälkeen se oli löydetty kuolleena pari viikkoa tai jotain, pari päivää, en muista, mutta löydetty kuolleella, sanotaan just Puke-hotellista, mikä tässäkin elokuvassa nähdään, niin puukotettuna perseeseen. Kyllä. Että niin kuin, että näin. Turkkilainen Kosta. En mä tiedä, mitä se on tapahtunut, mutta niin kuin, kyllä perseeseen sitten, kun puukottaa kunnolla, osuu oikeisiin suoniin, niin voi kuolla sitten, jos ei muuta niin veren myrkytykseen tai muuta vastaavaa. Niin, niin. Joo, mutta hei, tässä jälleen kerran, niin siis kuten Death Wish 1, niin ihmeiden aika ei ole, mutta tämäkään ei saa kohdannut juuri kauheasti niin kuin sensuurin vastustusta Suomessa. Että siis, no okei, sen verran, että tähän tuli rajusti leikattuna niin tälle alkuiselle videolle kuin sitten tälle Essel the Hotel-videolle. Mun mielestä pari minuuttia epäilemättä kokonaan tämä raiskauskohtaus on siitä poistettu. En tiedä, onko mitään muuta, en ole ikinä tarkastanut. Mutta hauskana yksityiskohtana pitää mainita, että tälle lyötiin 30% rangaistusvero elokuvateatterin näytöksiä varten. Huonon sisällön takia. En voisi kuvitella, mikä tässä voi olla mukana. Mikä huonoa sisällöä. Huonoa makua ei se edistää. Ei todellakaan mikään kyllä. Ja ylipäätään tämä täysin leikkaamaton versio Death Wish 2. Hän on surullisen kuuluisa siitä, että meni muuten aika kauan, että sitä unrated-versiota virallisesti nähtiin markkinoille. Nimenomaan. Että siitähän on kuuluisa tämä suomalainen DVD, mikä tuli tuossa vuosituhannen alkupuolella. Että tosiaan tämähän oli maailmanlaajuisestikin tosi pitkään yksi ja harvoja unrated-versioita tästä elokuvasta. Että se tosiaan se raiskauskohtaus näkyy siinä kaikessa julmuudessaan. Ja, ja tosiaan se, että nykypäivänä tästä löytyy nämä 4K:t ja löytyy Blu-rayt ja löytyy useammasta eri valtiosta ja näin päin pois. Mutta jännä, pitkän aikaa. Piskuinen Suomi DVD oli se ainoa vaihtoehto. Tai nyt sanotaan näitä pohjoiseurooppalainen, että onhan tuossa vaikka mitä kieliä. Mutta näin, tämmöisen tarinan mä oon kuullut, älkää nyt lainatko tätä, mutta mä oon kuullut tämmöisen tarinan, että kun ne teki PAL-versio tästä, eli silloin, siihen aikaan oli vielä Amerikkaa NTS ja Eurooppaan PAL-versiota. Joku semmoinen vähemmän tietoinen jätkä oli sitten mennyt, niin kuin, okei, mä teen PAL-version tästä, jos arkistoista löytänyt tämän unrated-version. Okei, hei, tämä on muuten tosi hyvässä kunnossa. Vau, mä käytän tätä, mä vetäsen tästä. Sitten joku oli järpeen, ei vittu, otiksä tämän leikkaamattoman verran? Sillä mennään. Mutta siis en tiedä, onko tämä totta, mutta näin mä kuulin. Voi olla, että ihan urbaani legenda kyllä. Mutta hyvä tarina sinne vedelleen. Siis mun mielestä niin kuin Death Wish 2 ei ole kauhean hyvä elokuva, mutta siis se on mielenkiintoinen elokuva, erittäin mielenkiintoinen monellakin eri tasolla niillä, mitä me tässä nyt ollaan keskusteltu kyllä. Ja kyllä mä sitäkin, vaikka mä en sano, että tämä ei kauhean hyvä filmi, on tämä viihdyttävä elokuva. Ja olen nähnyt monta kertaa ja aina tämä jaksaisi vähän huvittaa niin kuin sillain niin kuin ekstra elokuvallisilla ja myös elokuvallisilla arvoilla. Kyllä joo, että kyllä mä niin kuin ihan vilpittömästi tälle elokuvalle annan jo pelkästään sen titteli, että tämä on Death Wish-sarjassa niin kuin ykkösen lisäksi se ainoa, joka pääsee niin kuin näin lähelle oikeaa elokuvaa. No joo. Niin kuin jatko-osista niihin päästään tosiaan myöhemmin sekä hyvässä että pahassa. mutta kyllä tämä on niin kuin kumminkin tämä vielä niin kuin erehdyttävästi muistuttaa kaiken saastan ja lian alla ihan oikeaa elokuvaa. Ja siinäkin mielessä kaiken sen saastan ja lian kanssa niin tämä on tosiaan äärimmäisen kiehtova juurikin, niin kuin sanoit, sekä elokuvan sisällyksellisesti että myös ulkoelokuvallisesti. Niin 3,5 on semmoinen mun mielestä oikeasti ihan niin kuin fair arvosana, minkä tälle voi antaa. Selitäpä vielä tähän väliin, että miten sä mietit tästä
suomenkielisestä nimestä Väkivallan vihollinen. Nimittäin, okei, tässä mä voin jossain määrin niin kun, tiedätkö, ymmärtää tässä ykkösessä se, että okei, hän on nyt lähtenyt sotaan väkivaltaa vastaan. Niin kun, fight fire with fire. Mutta niin kun, Väkivallan vihollinen 2, tolkaan, tämä mies ei ole mikään väkivallan vihollinen. Ja varsinkin sitten, kun päästään osaan 3 ihan justiin, niin siinä vasta ollaankin, mutta niin kuin, miksi näin? Se on harvinaisen hyvä kysymys. Se on sarjassamme juuri näitä, että tota, no ensinnäkin Death Wish hän ei nyt varsinaisesti käänny tosi silleen notkeasti ja helposti suomenkieliseksi tämmöiseksi niin kuin iskeväksi leffan nimeksi. Kalaman toivo. Niin kuin Kalaman taiva. Et siis tosiaan tota, Death Wish hän niin kuin nimenä on erittäin hyvä ja kuvaava tämmöiselle elokuvasarjalle. Siis, se on aika semmoinen, tiedätkö sä, niin kuin arvotuksellinen. Kyllä, mutta Väkivallan vihollinen, niin kyllä se niin viimeistään oikein tämän kakkososan kohdalla menettää niin kuin niin loputkin merkityksensä. Mm. Ja aina tulee mieleen hassun hauska vitsi tosiaan tästä alkuperäistä Death Wish-nimestä, että vanhassa kunnon Simpsoneissa oli joskus 90-luvulla aikanaan, että telkkarissa nyt Charles Bronson elokuvassa Death Wish 6, siis se makaa siinä sairaalan perissä. Ai, I wish I was dead. Niin. En valitettavasti siihen ei vielä, ei päästy ihan niin moneen osaan, mutta niin kuin, ei, kyllä meillä on vielä kahlattavaa tässä, mutta niin, kun sulla on yli 3,5 tähteä. Joo, kyllä mä melkein taivun siihen samaan, että niin kuin, jos tämä olisi niin kuin vähemmän niin kuin hauskasti tehty, vähemmän niin kuin outrageous, niin tämä olisi selvästi alle niin kuin 3 tähden, mutta kyllä tällaisenään niin tässä on paljon kuitenkin hyvää perattavana, niin mennään silleen. Mutta niin on myös osa 3, jonka me menemme nyt katsomaan. Ai. Voi pojat. Ai. Bronson's back in New York, bringing justice to the streets. Charles Bronson, Death Wish 3. Ja jälleen kerran tuli katsottua tämä kyseinen herkkupallero, eli Väkivallan vihollinen 3, Death Wish 3, ja huomakkaa niin kuin siis ihan länsimainen kolmosmerkki, että tämä ei ole roomalaisilla numeroilla. Kyllä, eli kun, toisin kuin. Niin, tuotantoyhtiö oli huolissa, että amerikkalaiset ei ymmärrä, että siinä on roomalaisin kirjaimiin merkattu se, niin joo, siis herra jästä, nyt on pakko ottaa tätä. Ja Jakken tarjoama Vilho Vappukka Simaa sitten tähän. Eli kiitoksia. Kiitoksia sinne Jakelle ruudun taakse, jos katselet tätä lähetystä sitten. Ja nyt maistamme tästä. Oikein vatukkaista. On vaapukkaa, on. Vaapukkaa, kyllä. Joo. Tota noin, niin. Pisteet tästä etiketistä. Joo, etiketti on varsinkin. On nähty vaivaa, että siis on Vilho printattu ja vielä lisätty nimeen mukaan. Kyllä, nyt kelpaa. Ja siis kun me nauhoitetaan tätä, niin nyt on vappu, ei kun siis juhannusaaton aatto. Että tota, kyllä. Siinä mielessä sopii hyvin, kyllä. Mutta asiaan, eli Death Wish 3 tosiaan 85 vuodelta ja ohjaajana jälleen kerran palaa Michael Winner ja tuotantoyhtiönä jälleen kerran Canon Group, Golan Globus ja Uumama! Voi pojat! 80-lukuhan tuotti meille uskomattomia filmejä, esimerkiksi Arnold Schwarzeneggerin Commandon, Stallonen, Cobra ja näin. Poliisiopistot, mitä kaikkea, mutta kyllä mä sanoisin, että jos puhutaan ihan tämmöisestä niin kuin 80-luvun, siis tämmöisestä niin kuin sekopäisimmästä amerikkalaiselokuvaosastosta, niin kiistatta Death Wish 3 kyllä kuuluu siinä. Kyllä tämä niin kuin kantaa jotakin kruunua niin kuin olkapäillä ja silleen, että Herran Jumala taivaassa, että kaikki nämä niin kuin sapluuna kasaritoiminta-elokuvat, niin Rambot ja Kommandot ja jada, mitä näitä ikinä onkaan, niin onhan nekin nyt sekopäistä kamaa, en mä sitä sano, mutta Herran Jumala taivaassa, tämän kanssa saadaan kyllä niin kuin joku raja ylitettyä sille, että anteeksi nyt vaan, mitä vittua mä just katoin. Eli juoni näin niin kuin pähkinänkuoressa se, että Paul Kersey palaa sitten, onko se sitten ollut Los Angelesissa, mutta ilmeisesti käynyt myös tässä matkan varrella Chicagossa ja oliko se Detroitissa, missä oli kans tappanut porukkaa. Mutta nyt se palaa sitten tapaan vanhaa, oliko se armeijakaveriaan sitten? Sota kaveria niin. Korean sodan ajoilta. Ja
palaa New Yorkiin ja tämä kaveri sattuu asumaan semmoisella asuinalueella, mikä on varsin levoton. Eli siellä tämä Fraker-niminen jengipomo sitten pitää armotonta valtaa. Eli siis about terrorisoi joka ilta tappaen ja räiskäten niin kuin paikallisia asukkaita, kyllä, jotka on siis tämmöisiä keskiluokkaisia ja juutalaisia, mitä kaikkea, niin kuin ihan tavallisen tuntuisia ihmisiä. Ja siinä herää kysymys heti ensin, että okei, miksi nämä asuu täällä? Siis se on ihan kauhea paikka asua. Joo, pitääkö se alleviivataan yhdessä kohtaa, että tämäkin yksikin tyyppi asuu sillä vuokralla. Eikö ihan oikeasti mistään muualta nyt löydy mitään paikkaa asua? Eläkeläisihminen hyvänen aika ja asut nimenomaan tämmöisellä vitun sotatantereella. Joo, mutta kun Bronson saapuu sinne, niin totta kai sen kaveri on heti hakattu sen äänestä. Kytät luulee, että Bronson on tappanut sen. Mutta tämä erehdys korjataan kuitenkin siellä putkassa sitten. Ja tämä Ed Lauterin esittävä poliisipäällikkö sitten tietää, että Paul Kersö on Mr. Vigilante. Kyllä, hän muistaa sen, kun ykkösen loppuhuipentumissa tosiaan poliisiasemalle tuotiin hiljaisuudessa vahingoittunut Paul Kersö ja tiedettiin, että hän on vigilante ja hänet päästettiin menemään erinäistä syistä johtuen. Ja tosiaan nyt hän sitten haluaa, että Paul Kersö pistää kadut lopullisesti ojennukseen. Joo, eli siis periaatteessa niin kuin Paul Kersö tässä elokuvassa operoi ihan poliisin niin kuin, siunauksen alaisuus. Niin, se on vähän niin kuin sellainen niin kuin käden ojennuksena, että hei, tee niin kuin sä teet, että me ei kosketa suhun. Niin kuin myllytä vittu ihan kaikki hengiltä, että saat niin vapaat kädet kuin olla ja vaan voi. Ja sitten periaatteessa niin kuin tämä elokuvan rakenne niin on oikeastaan niin kuin tämmöisiä sarjakuvamaisia kohtauksia. Vähän niin kuin sketsejä toisen perään, että mitä voi tapahtua tämmöisellä slummialueella. Ja sitten tämä korostaa niin kuin nimenomaan näiden rikollisten pahuutta. Ne tekee rikoksia, Bronson saapuu paikalle, se ampuu ne. Sitten tulee joku läppä, missä niinku korostetaan, kuinka hyviä tyyppejä, ne käy yhdessä syömässä tällä naureskelee, teinpä ansan, hampaat jäi siihen niinku ansalautaan kiinni, kun se rikollinen saa naamaa. Kesken illallisen lähtee kadulle, ampuu kaksi punkkarit, kun yrittää pölliä se auto, tulee it's takaisin. My car. Kaikki on vaan sille, mitä tapahtui? Ei, jätin vain pienen varoittavan esimerkin. Ai sä ammuit ne kaksi. Joo. Mitä helvettiä? Joo, siis tää on niinku, siis tää on mun mielestä tämmönen 80-luvun niinku nimenomaan reaganismilaisen 80-luvun toimintaelokuvan multihuipentuma. Sitä todellakin, joo. Ja mieti, samana vuonna Cannon Group sylki ulos sitten taas Duke Norrisin Invasion USA, eli tää oli niinku kuuma vuosi. Niin kyllä. Vietettiin oikeesti tämmösen niinku periaatteessa niin kuin väkivaltaisen toimintaelokuvan kulta-aikaa kyllä. Joo, ja siis Cannonin ulkopuolelta sitten muun muassa juuri tätä, no edellä mainittu Schwarzeneggerin Commando Rambo 2, niin tuli 85 myöskin. Joo, eli tosiaan on ollut, tämä on ollut the vuosi olla pelipaikoilla, niinkin sanoo. Ne oli kyllä kultaisia aikoja kyllä. Siis, niin kuin, ja, siis tämä pieti, millä tämä on tehty, niin kuin, siis Michael Winner ohjaa, ja mä en nyt oikein saanut selvää, vaikka siinä kirjasta kun luin, että onko se niin kuin oikeasti tehty niin kuin täysin jokeina, mutta siis kyllä se pakko olla, niin kuin, se on vedetty ihan läskiksi. Mm. Michael Winner tietää, että se on tehnyt vakava elokuva ja sitten tämmöinen exploitaatioversio, niin nyt se tekee Monty Python-version. Joo, että nyt, että eikö teille vittu mikään riitä, josta mä niin kuin näytin sitä sliisiä ja sekoilua ihan täysin. Ei kun vielä enemmän asia kunnossa. Nyt niillä on singot ja konekiväärit. Joo, ja kun miettii sitten, niin kun, no oikeastaan siis kans niin kun filmi, joka tuli samana vuonna, siis Aliens. Ei kun, tuliko se 86? Niin, Aliens tuli 86, mutta sen tagline on This Time It's War. Se sopisi tähän. Niin kun, This Time It's War. Meinaan, tämä leffa, siis tässä on näitä sketsejä, tällainen erilaisia väkivaltaa tapahtuu ja typeriä kohtauksia, mutta tämä huipentuu siihen puolen tunnin katusotaan sitten, missä on kaikki, niin kuin mummut, papat, kaikki tarttuu aseisiin ja pesäpallomailoihin ja alkaa tappaa ja jengiläiset tulee kittilahakkaan. Ja sakkia vaan tulee, ne vaan niittää ja porukkaa vaan lappaa enemmän ja enemmän. Joo. Herranjumala. Siis tästä on vaikea kyllä niin kuin sanoa mitään järkevää. Niin kuin siis. No siis tämähän ei ole järkevä elokuva. Ei, tämä ei kerro yhtään mistään. Tämä ei ole mitenkään yritä niin kuin peilata yhtään mitään. Siis tämä on niin kuin väkivaltaviihdettä heti alusta loppuun asti. Kyllä, ihan vaan silleen, että hei, tekosyy tappaa, ruvetaan myllyttämään. Ehkä vähän sen justiinsa pikkasen sitä
vanha kaarti versus uusi kaarti asetelmaa laitetaan siihen, mutta sekin on ihan vain ja ainoastaan raamit sille kaikelle tekosylle murhaamiselle. Ja onhan tässä kyllä sitten tämä päälle liimattu tämmöinen pieni romanssin tynkä, että siinä on tämä Deborah Raffinin esittämä tämmöinen vähän niin kuin tämän oikeusavustaja, joo, kun se tulee auttaa Bronsonilla sieltä putkasta. Ja sitten niille tulee parin kohtauksen aikana, parin lyhyen kohtauksen aikana ilmeisesti tämmöinen palava rakkaussuhde. Sitten on romanssi. Niin, ja se päätyy sitten, no tietysti käy vähän paneskelemassa, ja seuraavassa kohtauksessa sitten heti tämä kyseinen naikkonen tapetaan. Ihme kyllä ei raiskata tässä filmissä sitä, että... Mutta silläkään sillä ei tunnu olevan mikään näköistä painoarvoa, eikä vaikutusta mihinkään. Brossoni vaan sillä, taas. Vittu, mä en tappaa sitä. No niin, että nyt on niin, asiakunnassa, että nyt ei ole ainakaan tuo nainenkaan enää tiellä, ei kumpaan Magnumit laulaa. Ja sitten siinä on se hauska juttu, eli siis Wildy Magnum, eli tämä, mikä on tässä kannessakin kuvattu, niin se tilaa sen postimyynnistä. Eli iso kaliberinen siis Magnum, vielä isompi kuin Dirtyharryn ase. Joo, mutta tässä vielä erikseen alleviivataan se, että for big game hunting. Niin, tilaa sen, plus tilaa raketin heittimen panssarin läpäisevällä patruunoilla. Tilaa myös konepistoolin sieltä. Kaikkea mahdollista. Mä kiinnostaisi tietää, mikä se paikka on, mikä myy näitä. Niin, mehän teorisoitiin sitä, että kun tosiaan ykkösessä Charles lähtee käymään siellä Tucsonissa, jossa on tosiaan tämä land developeri, joka siellä sitten tosiaan on asehullu, ja sitten Charlielle antaa sen revolverin lahjana mukaan, jota hän sitten käyttää tälleen katuja puhdistaakseen, niin teorisoitiin, että onko sinne jäänyt vanhat suhteet voimaa, että ostelee sitten sieltä Arizonasta postimyyntinä hänen kauttaan aseita. Hei, päästi niin. Käsiksi raketinheittimeen. Totta kai pääsi. Joo, siis se on pakko olla joku tämmöinen yksityinen sponsori, joka lähettelee sinne aseita meidän. No joo, okei. Tämä on niin kuin täysin, ollaanko me saanut tehty se selväksi, että tämä on täysin niin kuin balls to the balls crazy. That shit crazy. Joo, ja siis hauska elokuva ja selvästi kieliposkella tehty elokuva kyllä. Ja, mutta silti niin kuin, siis tosi väkivaltainen. Eli tässä on aika brutaaleja siis ammuskelukohtauksia ja sitten niitä palavia ihmisiä. Ja siis ylipäätään se, että mitenkä halpa ihmishenki tässä niin on. Että tässä ei ole enää niin kuin väliä sillä, että kuka kuolee. Jopa hyvikset, jota niin kuin tosiaan, joiden kuolemien pitäisi olla jotenkin dramaattinen ja semmoisia niin kuin käynnistäviä tekijöitä, että siitä lähtee sitten tapahtumaan jatkumaan rullaamaan. Ja mitään painoarvoa. Askan marjat. Se on tasan tarkkaan sille, että hyvä vanha frendi kuolee. Se on sillä selkeä. Seuraavassa kohtauksessa mennään tilaamaan Magnumia. Rakastettu nainen kuolee. No niin, mulla on raketin heitti. Siis, sillä on ainoastaan painoarvo niin kuin viihdearvona. Niin. Niin. Okei, tässä on, niin oletetaan, että ihmiset haluaa katsella väkivaltaa. Että niin, that's it. Annetaan ihmisille, miten haluaa katsoa. Ja tässä jälleen kerran jatketaan tätä jännä, että niin kuin, siis tämä elokuva, mikä on läpeensä väkivaltainen, niin siis hyvin vähän suomalaisessa taas niin kuin sensuurielimissä mitään ongelmia. Tämä tuotiin elokuvateatterin 30% rangaistusverolla huonon sisällön vuoksi. Se lukee kummallisesti TV-versio, televisioversio, tai ilmeisesti jonkin sortin pehmennetty versio sitten. Mä en tiedä, mitä se tarkoittaa. Jos joku tietää, niin kertokaa ihmeeseen kommentteihin. Ja ilmeisesti sama versio on sitten tämä videoversiokin sitten. Että niin kun, mun mielestä sitä ainakin puuttuu osa näistä palavista ukkeleista. Ja sitten se, kun tämä yksi ansa, kun se avaa ove, että se puukko menee ottaa sitä sisään. Ja se on joo, tässä porukka vetää aika vahvasti yli. Ja siis tässä on niinku hauskaa tämmöistä kökkögorea ja siis kökköväkivaltaa. Siis tämä on just tämmöinen trash-videoelokuva, tiedätkö? Jos meillä on iso budjetti, me varmaan tehtäisiin tämmöisiä. Tämän tyylinen elokuva. Niin, vaikutteet ovat ehkä huomattavissa. Kyllä, näitä katseltiin ja näistä nautittiin kyllä. Ja, kyllä. Joo, ja Michael Winneristä vielä täytyy sanoa se, että niin kuin tarina kertoo se, että kun tämä vietiin MPA:lle, eli Amerikan elokuvatarkastamon, niin sanotaan, että kuvitteleko saavas R-rating, eli K-16, mikä oli välttämätön ikärajan. Että sulla tapetaan niin paljon ihmisiä tässä elokuvissa, että niin kuin me laskettiin mitä 65 ruumista, TMS, jotain semmoista. No. Ja sitten Michael Winneri sanoi, että, niin kuin, että okei, tämä on teidän mielestä liian väkivaltainen elokuva. Että kuulkaa, laskekaa niin kuin Rambo 2, mikä vähän aikaa sitten annoitte R-ikärajan, että sinä ammutaan muuten, mä laskin, että sinä ammutaan 20 ihmistä enemmän. Että
ellei te pidä niin kuin vietnamilaisena ihmisinä, niin voidaan keskustella tästä niin kuin sitten julkisesti myös mediassa. Selvä juttu, siinä on R-reitä. Asia kunnossa, otapa kuule R siitä. R siitä kyllä, siis aivan. Tosiaan mitä tulee niin kuin tuohon Suomen elokuvasensuuriin ja muuhun vastaavaan, niin tuossa teorisoitiin just sitä, että kun tämä on säästynyt Saksilta, että näitä kahtahan tosiaan pätkittiin menemään. Tämä on jonkun verran saksittu, mutta niin kuin, siis ei siinä määrin mitä noita. Juurikin näin. Ja siis tosiaan se, että kun tästä puuttuu aika lailla se kaikki niljakkuus niin kuin silleen varsinaisessa mielessä, että tosiaan näissä nyt on ne raiskauskohtaukset, mitkä on todella, todella ikävää katsottavaa ja näin päin pois. Niin tosiaan vaikka tässäkin nyt on samantyyllisiä kohtauksia, niin ne on tehty aika paljon niin kuin nopeammin ja siis silleen hoidetaan vaan nyt alta pois. Niin että ehkä niin kuin näissäkin kohtauksissa tässä, kuten kaikessa näissä väkivaltakohtauksissa, tässä paino. Siis tämmönen sana kuvaamaan näitä on niin kuin siis viihteellisyys. Juurikin näin. Juurikin tämä on täysin niin kuin sarjakuvaversio, niin kuin vedetty niin kuin överiksi ensimmäistä kahdesta kyllä. Joo, ja sitten kun tässä ei ole mitään niin kuin karatella pieksemistä, nunchakujen käyttöä, headbutteja, mitään tämmöisiä, että mitä niin kuin penskat voisi kotona oppia, että okei, mäkin voin tehdä noin, vaan tässä on nimenomaan isot magnumit ja raketinheittimet ja konekiväärit ja kaikki tämmöiset, että no eipä ne kakarat tämmöisiin käsiksi pääse, että eiköhän tämä mene ihan fantasian piikki, että annetaan vaan rangaistusveroja tälleen, niin käy siinä mielessä järkeä. Ei siis, tämä on niinku yksi mun suosikkifilme. Siis sanotaan niinku bile-elokuva. Siis semmoinen, kun sä pistät bileissä pyöriin tämän, niin tämä naulitsee kyllä niinku koko bile-yleisö. Katsotaan, ei jumalan kautta. Ja siis kun tämä etenee niinku sellainen hirveällä tahdilla. On. Tässä ei mitään semmoista ns. Ei viihdyttävä. Niin, siis se tyhjäkäynti on, se loistaa niinku melkein poissaololla. Ja se vähäinen tyhjäkäynti, mitä tulee, niin se on oikeasti leikattu tosi vikkeläksi. Että hoidetaanpa nämä pakolliset alta pois ja sinne osataan tälleen vähän jopa niin kuin kormanilaisittain tehdä, että tietyn tasaisin väliä ja pitää tapahtua jotain niin hauskaa. Joo, ja se on niin kuin tyyliin niin kuin, minuutin välein. No se suurin piirtein joo, että jos ei mitään muuta, niin sitten rakennetaan tätä typeriä ansoja sinne ja sitten käydään pukkari ampumassa kadulla ja tullaan takaisin syömään ja kaikkea muuta tämmöistä. Ja ai herranjumala. Muistan esimerkiksi itse, kun tämä viimeksi olin nähnyt tämä Cinemadromeissa tosiaan. Samoin. Filmiesityksessä ja tällä viisiä, niin muistan silloinkin, kuka porukka oikeasti niin puolitoista tuntia putkeen vaan kuntona. Ei voi olla ihan totta. Ihan siis niin tauotta. Joo, siis, niin kuin sanot, siis crowd pleaser, bile-elokuva. Siis ilman muuta, jos semmoinen on sinun kuppisi teetä, niin 5/5. Niin kuin semmoisena elokuvana. Ihan niin kuin siellä Up There niin kuin Commandon kanssa ja niin kuin näiden parhaimpien klassikoiden kyllä. Joo, ja siis se on otettava huomio siinä vaiheessa, kun ruvetaan tähtiä antamaan ja tälle. Että esimerkiksi niin kuin kaikki pienet nyanssit sisällä niin käskevät antamaan sen 5 tähteä juurikin tästä syystä. Toki sitten on pakko myös muistaa, että eihän tämä nyt niin kuin elokuvana ole, niin kuin, ei tätä voi hyvää, että edes elokuvaksi sanoa. Niin, että se verottaa siinä vähän sen, mutta kyllä mä siihen 4 taivun silti, koska God damn it, on tämän kahtominen joka ikinen kerta aina yhtä hauskaa. Siitä ei pääse mihinkään. En mä sitä voi kieltää mistään kohdasta. Sitten seuraavaksi. The trap is set. Here he comes. The fuse is lit. Bronson is unleashed. Charles Bronson, Death Wish 4, The Crackdown. 4. eli Death Wish 4, väkivallan vihollinen 4, tai oikeastaan Death Wish 4, The Crackdown. Kyllä, mitään valitettavasti suomalaista alaotsikkoa tähän ei ole keksitty, mutta kuitenkin tähän on kirjoitettu Kostaja palaa öisille kadoille, ja totta vie, niin tapahtuu kyllä, voi poikien pojat. No niin, Jere, sulla oli pitkä aika, kun sä olet viimeksi nähnyt, ja olet varmaan kerran nähnyt aikaisemmin. Kerran olen nähnyt aikaisemmin, ja siitä alkaa se 10 vuotta olemaan suurin piirtein. Tämä muistikuva on, että silloin kun 3 katseltiin Cinemadromessa, niin tosiaan sen jälkeen havahduin siihen, että hitto vieköön, 4 ja 5 en ole edes nähnyt, ja silloin hankin ne katsottavaksi, ja voi sanoa, että muistikuvat olivat sangen väärät. Eli tämä oli äärimmäisen positiivinen yllätys kyllä kaikin mahdollisin puolin. Sehän on mukava kuulla. Mutta siis juonihan tässä on se, että Paul Kersey on sitten deittailla sellaista muijaa, jolla on tytär.
Ja sitten tota, käy ikävästi niin, että tämä tytär sitten varsin rivakasti alkutekstien jälkeen kuolee huumeiden yliannostukseen siinä. Kyllä, kyllä. Vähän huonoa herskaa ottaa siinä ja joo, sen jälkeen lähteekin sitten ykkösellä jalat edelle ja näin poispäin. Siitä tietysti luonnollisesti suivaantuneena Kersey menee tänne Arcade-pelihalliin sitten ja ampuu tämän kyseisen dealerin sillä tavalla, että se lentää niiden, mikä törmäysautoja mistä ne virtaansa saa, niin sieltä verkon päälle. Ja joo, ja käristyy tällä. No, se on vasta alkua siihen verilöilyyn, mitä on tulossa nimittäin. Kyllä. Yhtäkkiä tulee semmoinen salainen kirje sitten Kerseylle, että minä tiedän, kuka sinä olet, että tuppas täällä käymään, että mulla on sulle ehdotus tässä. Ja käy ilmi, että sitten tämmöinen John P. Ryanin esittämään, mikä se äijän nimi on? Se kulki nimellä Mr. White, mutta sitten Mr. kävi White, ilmi, joo. Ei mennä asioiden edelleen. Joo. Mr. White on semmoinen henkilö, joka esittelee, että hänenkin tyttärensä on kuollut näihin huumeisiin. Ja sitten se sanoo, että hän on rikas mies ja hän pystyy tarjoamaan tietoa, ensikäden tietoa tästä. Ja varusteita, jotta niin kuin Paul Kersey voi aloittaa yhden miehen sodan niin kuin kahta hallitsevaa huumejengiä, Los Angelesin huumejengiä. Ja niinhän siinä sitten tapahtuu. Niinhän siinä sitten käy, että tällä kertaa Paul Kerseyllä ei ole pelkästään hirveä tahto, mutta hänellä on myös astetta isompi arsenaali. Kyllä. Ja myös sitten tosiaan tota bommeja, hirveä määrä tämmöisiä James Bond-vakoja tyylisiä. James Bond, joo. Tämä on nimenomaan James Bond-Kersey. Kyllä. Siis tosiaan se, että nyt viritellään salakuuntelua ja viritellään monimutkaisia viinipullopommeja. Viinipullopommeja. Mikä parasta, aina kun Kersey yrittää näitä James Bond-temppuja, se jää aina kiinni. Aina. Heti. Aina. Ja sitten se joutuu vaan niinku käyttämään brute forcea, että se pääsee vaarallisesta tilanteesta. Toisin sanoen tappamaan kaikki. Joo, mä en nyt muista minkähän ikäinen Kersey oli, tai siis Bronson oli varmaan 65, jotain semmoista. Siellä paremmalla puoliskolla joo. Niin. Siinä eli tässä alkaa näkyä kyllä jo Bronsonin ikä kyllä tässä, että se on vähän ehkä jotenkin epäuskottavaa siltä. Bronson pystyy hakkaamaan niin kuin, tiedätkö, päätä pidempiä ja puolesta kronempia äijää niin kuin tosta vaan niin kuin karata isku niskaa ja tällä. Mutta tavallaan se kaikki tekee tästä tosi hauskaa. Juurikin näin. Se on niin kuin auto-onnettomuudessa, jossa etupenkillä on 30 plus ikäistä poliisia ja turvavöissä kiinni ja tällä. Ja takapenkillä Paul Kersey, 60 plus ikäinen harmaa hiuksinen mies. Käsiraudoissa ei turvavyötä, auto lentää vittu 3 volttia ympärille. Se on se ainoa, joka ryömii sieltä. Kyllä. Ei pistä se mitään. Plus sitten kohtaus, missä niinku randomisti toi tulee itse Shockeri, tai sitten X-Filesin toi Mitch Pelekki, toi, mikä sen? En muista näyttelijän nimeä. Ei, kun, siis Mitch Pelekki on näyttelijän nimi, mutta X-Filesissa mä mietin sen bossin nimeä, mutta kuitenkin Mitch Pelekki, joka on Shockeri, mikä on tosiaan puolta päätä pidempi, niin tota noin. Eikä Skrodin kaveria. Niin, että se Bronsoni vetää sitä kerran munille, niin se on siinä. Se on hänessä. Mutta myöskin siis, niin, kuten niin kuin kolmosessa, niin tässähän on pääpaino kyllä ammuskelussa ja kaiken näköisessä näissä, niin tässä on paljon ampumakohtauksia. On joo, ja siis tosiaan tota, isoja setpiecejä, että on tosiaan tämmöinen Robocop-henkinen huumelabra räimiminen, ja sitten on tämä öljykenttä massakre, missä kaksi jengiä oikein huolella ottaa sitten yhteen. Ja joo. Plus, että tämä huipentuu sitten tämmöisellä niinku skeitti-areenalla tapahtuvaan. Rulla-luisteluareena, miksi se sanotaan? Roller rink, niin tota, se, siellä huipentuvaan ammuskelukohtaukseen kyllä. Että tässä on niinku aika paljon, vähän niin kuin semmoinen se buffet-pöytä, mistä valita hyviä kohtauksia. Kyllä, siis se, että menoa ja meininkiä on. Mulla on muistikuva oli, että tämä olisi niinku paljon enemmän tyhjäkäyntiä ja paljon hitaampia tällaisen, mutta my god, kyllä tässä niinku oikeasti kyllä tässä niinku lihamylly pyörii ihan jatkuvalla syötöllä. Ja ohjaajanahan tällä kertaa on J. Lee Thompson. J. Lee Thompson. Mies, joka teki sitä Ronsonin kanssa paljonkin yhteistyötä. Ja oli aikaisemmin tehnyt. Oli aikaisemmin tehnyt. Ja jopa kuin Cannonille, että Phantom Midnight, Messenger of Death, vai tuliko se vasta tämän jälkeen? Se tuli tämän jälkeen mun mielestä, mutta siis Thompson-Ronson yhteistyötä, mä en muista ulkoa paljonko niitä, mutta mulla on sellainen mielikuva, että niitä olisi niin kuin se lähemmäs 10 kappaletta kuitenkin, että
Nähän teki todella paljon tosiaan. Ja Jaylin Thompson muutenkin on veteraaniohjaaja, että Cape Fear alkuperäinen. Ihan 50-luvulta asti tullut. Sotafilmejä paljon ja näin. Kyllä, kyllä. Ja tosiaan kyllähän tässä näkyy nimenomaan semmoinen tietyllä tavalla juuri tämä, että mitä kansa haluaa. No nyt ollaan niin kuin tosiaan 80-luvun meiningeissä ihan täysillä, että tosiaan joudutaan oikeasti vähän jo miettimään, että no mitenkä tämmöinen niin kuin ylitetään. Kun tässä mennään jo ihan niin täysin, ihan huippuunsa asti sen mässäämisen kanssa ja tälleen, niin no right, no katupunkkareita on 3 elokuvan verran teurastettu, niin nyt siirrytään tänne järjestäytyneen rikollisuuden maailma, että ei näitä kavereita voi vain noin vaan kadulla mennä pop pop ja that's it, vaan että nyt pitää sitten vähän isommin, ja ne pyssyt on isompia, metodit on isompia, räjäykset on isompia. Voi pojat. Joo. Voi pojat. Tämä silti on niin crazy kuin tämä 3. Ei, mutta tämä on ehkä eri tavalla crazy, että on. Siis tämä on niinku, siis kuitenkin niinku tää, vähän niin kuin mennään jo niin kuin niin kuin sanottu tämän James Bond-asento, vähän niin kuin jopa fantasia-elokuvan puolelle. Niin kuin, että selvästi niin kuin nyt Bronsosta on tullut vähän niin kuin semmoinen niin kuin action-sankari. Kyllä. Hän ei ole enää mikään, nimellisesti hän on arkkitehti. Mä en kyllä tiedä, missä vitun ajassa se kerkee niin kuin töitään tekemään. Niin kaiken kysymys. Tämän niin kuin tappamisen lisäksi. Ja niin kuin, siis se, että se vielä niin kuin salakuuntelee näitä huumekauppioita. Niin kuin, näin, niin kuin, mutta niin kuin, se on niin kuin nykyään, niin kuin, hänen alter egonsa on arkkitehti, mutta hän on oikeasti James Bond, kyllä. No, aika pitkälti joo. Joo. Tosiaan, kyllähän tämä, niin kuin on, kyllähän tämä nyt on tosiaan tätä hyvin vahvaa reaganilaista ajankuvaa sille, että huumeiden vastaista sotaa näin. Ja näin päin pois. Että tosiaan, ja tässä elokuvassa tässä on itse asiassa ihan yksi semmoinen mielenkiintoinen statement, mikä yhdessä kohtaa isketään katsojan nenään eteen, on se, että kun tosiaan tämä naisystävä on ammatiltaan reporteri, ja hän tosiaan tutkii sitten tämän tyttärensä kuoleman jälkeen näitä huumepiirejä ja muita vastaavia tällaisia, niin jossakin vaiheessa hänen oma pomonsa sitten pitää semmoisen ohikiitävän pienen palopuheen siitä, että mitenkä huumeet ovat oikeasti kaikkien arkipäivää. Ei ne ole enää ne narkkarit kadulla ja ryöstelevät punkkarit, vaan se on oikeasti keskiluokka käyttää niitä, siis sihteerit käyttää niitä, sun siivojakin käyttää niitä. This is the new American way, niin kuin hän asian ilmaisee. Niin se on tietyllä tavalla tämmöinen jännä se on se ehkä se ainoa hetki, kun tässä elokuvassa yritetään semmoista kantaa. Että tosiaan tämmöisessä maailmassa me nyt eletään tällä hetkellä, ja sitten tulee ronsu ja tappaa kaikki. Siinä on Reaganin Amerikka niin kuin pähkinänkuoressa. Kyllä. Joo, paljon menoa ja meininkiä. Menoa ja meininki oli siihen tahtiin, että siis ainakin Elonetissa luki, että tämä oli muka saanut alun perin KK-päätöksen, mutta mä vähän epäilen, että se on ollut K-18, kun sitä on yritetty ekan kerran tarkastaa. Raaistava siinä mielessä, että se voitaisiin salia 18-vuotiaana, mutta nyt kun meillä on tämä videolaki, niin ei. Joten sen jälkeen tämä tuli mitä 4,5 minuuttia leikattuna, ja siis mä oon joskus katsonut tämä, ja se on hirveä torso kyllä, mutta onneksi nyt katsottiin sitten tämä kotimainen Blu-ray sitten tästä, ja tässähän meillä oli 3. mikä katsottiin Blu-raylta tästä. Että niin kuin, että siinä mielessä kyllä, mun mielestä ollaan niin kuin tosiaan, vielä ollaan tosiaan niin kuin hyvinkin niin kuin tällainen pinnan päällä tässä, niin jos mietitään tätä franchise-skimaraa, mitä meillä on ollut aikaisemmin, niin tässä kuitenkin ollaan 1. tosi solid, 2. tosi solid, 3. erittäin omaa maailmaansa, mutta myös 4. on aika solid vielä. Kyllä mä sanon ihan vakavalla naamalla, että vaikka me aika kauas ollaan tultu näistä 1. meiningeistä ja näin päin poispäin, hitto viekö jopa 2. alettiin ottamaan sitä pesäeroa aika raskaallakin askeleella ja tällaisen kunta, niin kyllä mä silti sanon, että tämä on semmoinen elokuva, mistä ehkä puhutaan tuon verran liian vähän mun mielestä, koska siis se, aina puhutaan se batshit crazy meininki, mihinkä 3 menee. Tämä on periaatteessa ihan sama, niin, mutta ei vaan ihan niin sarjakuomaisesti. Mä sanoisin, että tämä 3 on niin tosiaan batshit crazy, että se vähän niin kuin langettaa varjon tämän 4 päälle. Sen takia ehkä niin kuin ihmiset ei kauheasti muista tätä, mutta niin kuin, kyllä se ehkä alkaa olemaan aika jo tuoda myös niin kuin tätä 4 vähän esiin sieltä omana teoksenaan. Kyllä. Ja mä sanoisin, että kyllä nämä 2 niin kuin, siis nämä kummatkin on hyviä bile-elokuvia. Tiedätkö, jos sä niin kuin aloitat, tiedätkö, niin kuin ottaa pohjia 3 aikaa ja sitten pistät heti 4 pyörimään, niin siinä vaiheessa alkaa olla jo se nousuhumala ja sitten niin kuin nyt on Bronson meininkiä. Siis,
helvetin hyvä. Ja mä tykkään sitä loppuhuipennuksesta. Se on niin kuin kaikessa niin kuin tylyydessään. Niin kuin. Siis sieltä ei elokuvan tekijöiden, mä en nyt vitti spoilata, siellä saattaa olla ihmisiä, jotka ei ole nähnyt tätä, mutta elokuvan tekijöiden ei olisi tarvinnut tappaa tätä yhtä henkilöä, mutta he halusivat tappaa ja Bronsoni niin vaan sitten tyylisti kävelee pois ja lopputeksit. That's it. Se on juurikin näin. Mitähän se seuraavan päivän miettii? Voi vitsi, että olipa taas kyllä vittumaista. Niin, niin, se olipa vittu mikä paskapäivä. Taas piti tällä tavalla. No, ei muuta kuin eteenpäin. Seuraava kaupunki, seuraava arkkitehti toimista. Se on sitä Paul Kersöön elämä. Mm. Mitenkäs se ykkösessä sanottiinkaan, että onneksi työskentelet niin, jos sulla työnantajalta heillä on toimistoja ympäri USAta. Voit muuttaa minne vaan, pyytää siirtoa. Kuten James Bond. Kuten James Bond. Arvasa. Sanotaan näinpä, että 3,5. 3,5, että mulla oli erittäin hauskaa tämän kanssa. Ja kyllä mä sitten samaan aikaan tietenkin mä edelleenkin tiedostan sen sama homma kuin kolmosen kohdalla. Että ei me nyt ehkä ihan näin tällaisessa elokuvallisessa ilmaisussa olla, mitä täällä alkupäädyssä ollaan oltu. Mutta gosh darn it, 3,5 ei ole huono. Se on oikeasti thumbs up, suosittelen kyllä. Kannattaa katsoa. Kyllä, okei, mä todellakin olen sitä mieltä, että niin kuin, Dead Wish 1 on elokuvana parempi, mutta toisaalta, niin kuin, jos nyt pistetään nämä, niin kuin, teksää, mä annan tälle 3,5, niin nelonen, niin jos mun pitäisi valita, että kumman mä mieluummin katon, niin kyllä mä mieluummin ehkä katon tämän nelosen. Tämä on helpompi katsoa. Helpompi katsoa, ja siis niin kuin, tämä on semmoinen, mistä saa nauroja enemmän, ja siis, että niin kuin, sä voit miettiä sieltä, ei, tämäkin juttu, ei, ja sitten niin kuin, nämä niinku typerät one-linerit siinä niinku just että I know her ja I'm dead. Ja nämä, niin siis kaikki nämä tekee semmoisen niinku tiedäksä yhteissumman mulle, että siis mä annan tälle 4/8. Neloselle neloset. Ei paha ollenkaan. Mutta sitten meillä on vielä pari filmiä tässä kimarassa katsomatta ja seuraavaksi sitten Väkivallan vihollinen 5. Charles Bronson. Guns make you nervous. Death Wish. Kaikki hyvä loppuu aikanaan, niin myös Charles Bronsonin Death Wish-saaga. Nyt me katselemme sitten lopuksi tämän Death Wish 5, eli Väkivallan vihollinen 5. Ja tämähän oli alaotsikolla Face of Death. Kalman kasvot. Kalman kasvot, kuinka tämä jotenkin hirveän osuva tämä suomalainen VHS-kansi, kun siinä on isolla toi Bronsonin vanha naama ja Kalman kasvot. En mä tiedä, onko ne itse ymmärtänyt tätä ironiaa tässä, kun ne on sen nimennyt tolla tavalla, mutta niin kuin, haluaisin ajatella, että ei. Toivottavasti ei. Että niin mä haluan uskoa myös tämän vitsin olemassaoloon. Tuosta alaotsikosta on sen verran ihmeteltävä heti alkuunsa, että ei muuten käy ilmi tästä elokuvasta, että mikä on niin tämä Faces. Siis onko se Faces? Faces of Death, eikö se ollut? Eikö pelkkä Face? Face of Death. Joo, Face. Okay. Ei sentään mennä Faces of Death-osasta. se pääsee. Jostakin syystä tästä alatittelistä on tullut aina tämä toinen elokuvasarja enemmän mieleen, mutta joo. Kaipa se on sitten. Face of Death on Bronson sitten. Mutta kaikessa yksinkertaisuudessaan Paul Kersöö on tässä elokuvassa sitten jonkin sortin FBI:n suojeluksessa. Se on todistanut jotain vastaan. Mä en tiedä ketä vastaan, koska se on tappanut kyllä kaikki, ketä me ollaan nähty. Että niin kun, mä en tiedä ketä se on jäljellä. Ehkä tässä välissä sitten nelosen ja viitosen välissä on joku Paul Kersöö-seikkailu, mitä meille ei ikinä kerrottu. 4.5. Niin, haluaisin nähdä senkin kyllä, mutta tässähän tosiaan sitten se on siellä asustelee, onko se New Yorkissa sitten vaikka? Tämä on kuvattu oikeasti Torontossa. Kaipa se on niinku olevinaan New York, koska tässä on näitä, tässä on näitä stereotypisia mafioso-hahmoja eri porukoista ja näin päin pois, mutta eipä sitä sanota ääneen, koska sitä ilmeisesti halutaan vähän vältellä, että missä sitä todellisuudessa on. Joo, se on varmaan ihan tietoinen sillä, että ei kukaan usko, että me ollaan oikeasti New Yorkissa tämä kuvattu kyllä. Mutta sitten hänellä on uusi tyttöystävä siinä sitten, toi Lydia, jota näyttelee Leslie Ann Down. Se on, muistaakseni, se on jostain TV-sarjoissa ollut. Sitten mä muistan sen jostain, mikähän helvetin sarja, se oli Patrick Swayze kanssa kuitenkin, oli siinä joku
tämmönen niinku sieltä Northern Southia sitten. Niin, olisiko se siinä joo, sitten? Joo, mä en muista ei sinun mitään, mutta mä jossain, jos muistan Killinen semmoisen nähneeni siinä semmoisen sarjan, mutta joo, Livia ja Paul on tosi onnellisena ja sitten siinä on vaan semmoinen yksi pikku mutta, nimittäin Livian ex-boyfriendi, eli gangsterin pomo nimeltä Tommy O'Shea, jota näyttelee mahtava Michael Parks. Itse Michael Parks, mikä ehkä parhaiten tunnetaan sitten näistä Tarantino Rodriguez tuotantoista From Dusk Till Dawnista ja Kill Billeistä ja tämmöisistä, missä näytteli samaa hahmoa kaikissa näissä elokuvissa. Oliko se tuossa Planeetterassa? On se siinäkin on mukana, mutta en nyt muista, että mikä hahmo siinä oli, mutta väittäisin, että on siinäkin. Joo. Itselle tulee aina mieleen tosiaan Kevin Smithin aliarvostettu elokuva Red State, jossa Parks nähdään myös pahistelemassa ja annetaan katsoa. Kyllä, suosittelen vilpittömästi ja voin sanoa kyllä ihan tämän ja sen elokuvan perusteella, että Michael Parks oli aika parhaimmillaan nimenomaan pahiksena. Joo, että helvetin. Siis semmoinen niin kuin, samalla hyytävä, mutta samalla sellainen niin kuin hirveän hauska. Siis se on vähän niin kuin koominen, mutta niljakas ja samaan aikaan sä uskot siihen, että tämä ihminen on tosi kykeneväinen kaikkeen vitu ilkeeseen. Joo, mutta sitten se on tällä Livialla on sitten tämmöinen muotifirma sitten, jota jotenkin tämä Tommy O'Shea käyttää niin kuin, siis rahanpesuun outfittinä jotenkin. Mä en tiedä, miten tämä toimii, koska selvästi ne on jo eronnut ja sitten niillä on varmasti niin kuin, jopa niin kuin, lakimiehet on poistanut sen tyttären häneltä. Niitä. Mutta silti se on kuitenkin tämän miehensä, ex-miehensä otteessa tämä ja eräänä päivänä sitten tämä tulee paikalle ja kun se ei enää suostu tekemään tätä rahanpesuhommaa, niin sitten tämmöinen naiseksi pukeutunut Tommy O'Shea, kyllä kuulit oikein, naiseksi pukeutunut Tommy O'Shean tämmöinen henchmeni tulee sitten naisten vessaan ja Hilse Frankie nimeltä. Joo, Hilse Frankie tulee sinne ja lyö sen naaman peiliin ja näin silpoen hänen kasvonsa siinä. No, se on vasta ensimmäinen kierros sitten, että lisää on odotettavissa, kun tämä kuitenkin Livia ei siitä huolimatta, kaikesta huolimatta suostu jättämään tätä ajatusta siitä, että se todistaa tätä miestä vastaan, niin sitten hän tulee ampumaan sen sinne kotiin. Kyllä. Ja sitten Charlie esuu lopullisesti. Kyllä. Taas. Paul Kersö sitten yksitellen alkaa sitten niin kuin tappamaan näitä Tommy O'Shean porukkaa. Minä me mietittiin, että vähän kummallinen porukka, että tämä on irkkuäijä tämä Tommy O'Shea, ja se johtaa tätä italialaista mafiaa. Niin, ainakin kaksi niistä ja äijistä on selvästi italialaisia. Joo, ja siellä on myös sitten hänellä on yhteistyökumppaneita myös sitten niin kuin latinoporukoista ja kaikkea siis tämmöistä, että on aika diversiteettinen jengi niin kuin ollakseen tälleen mafiaperhe. Joo. Mutta en mä tuomitse. En mä. Siis, musta vähän tuntuu, että on elokuvan tekijöiden pyrkimys olla sillä, että ne ei halua niin kuin, olla niin kuin kiinnittyä yhteen stereotypiaan, tai että niin kuin ei kukaan voi syyttää sitten rasismista, vaikka tämä elokuva on kielen käytöltään varsinkin alussa aika hyvin värikäs kyllä. Niin kuin. Näinkin voidaan asia ilmaista. Fat shamingia ja sitten tätä noin, mustia haukutaan siinä. Ja sitten tosiaan myös tämä ristiin pukeutuja, jota käytetään. No. Aika värikkäin sanavääntein myöskin aina välillä. Joo. Mut ei menisi läpi enää ehkä kyllä joo. Ja se mikä tässä justiin kun luin tämän Bronson on the Loose-kirjan, niin tästä sanottiin, että tämä elokuvaohjaaja, mikä oli varmaan ensikertainen ohjaamassa elokuva Alan Goldstein, niin tuotanto siirrettiin USAsta Torontoon, Kanadaan sitten, ja se pystyi hyödyntämään nämä veroetuisuudet siitä. Ja siellä piti olla sitten alkuperäinen ohjaaja Steve Carver, joka tunnetaan Chuck Norrisen tuosta Lone Wolf McQuaidista ja sitten Eye for an Eyesta, niin joutui väistymään sitten tämän ensikertalaisohjaajan tieltä ja se ei tiennyt toiminta-elokuvan tekemisestä juuri yhtään mitään. Tässä niin kuin huomaa tämän, niin kuin, tämä on tosi halpa elokuva, siis halvalla tehty elokuva. Kyllä. Joo, Bronsonin palkkasekki on ollut varmaan suurin yksittäinen kulu tässä elokuvassa. Ja siis se, että niin kuin kuulemma Bronsoni kuitenkin tykkäsi tämän leffan tekemisestä, että niin kuin se oli se hyvä kaveri tämä Alan Goldstein, niin mä en muista selitettiinkö se tässä, että mistä ne oli tuntenut, mutta niin kuin se, että
Että, ja siis Bronson kuulemma pääsi vaikuttamaan sitten. Ilmeisesti Menahem Golan tässä vaiheessa ei niinku yhtään kiinnostaa, mitä siinä tapahtuu, kunhan me saadaan tuotetta vaan pihalle. Ja Bronsoni pääsi niinku paljon ideoimaan näitä juttuja. Tässä on kummallisia asioita. Me ei tiedetä välttämättä tarkasti, että mitkä näistä on Bronsonin ideoita, mutta tässä on semmoisia juttuja, mitkä on tosi kummallisia. Ne vaan on siellä. Niin. Niitä ei niinku sen kummemmin oikein selitetä tai muutakaan vastaavaa. Tai sitten jos niihin on joku selitys, niin se on todella hatara ja kaukaa joo. haettu, ja siihen ei panosteta yhtään sen enempää muuta kuin, että no, deal with it, ja näin päin. Esimerkiksi yhden näistä gangstereista Bronson tappaa sillä lailla, että se kaataa rotamyhkiä sen kanoleihin, ja sitten se tukehtuu siihen. Sitten toinen tapetaan sillä lailla, että siellä on radio-ohjattava jalkapallo, joka räjähtää. Why? Yhden se tappaa sillä lailla, että se niin kuin pistää sen elmukelmukoneeseen. Niin kuin. Siis... Why? Kaikkea tämmöistä, ja siis tosiaan, no esimerkiksi tämä jalkapallojuttukin, niin se ainoa funktio, miksi se on radio-ohjattava se jalkapallo, on se, että se nakkaa sen pallon sen tyypin talon etupihalle, että se laukaisee hälyttimet, että se dude tulee pihalle, ja sitten se siirtelee sitä jalkapalloa ja pistää sen jätkän yhden kerran juoksemaan oman talonsa niin. ympäri seuraten sitä jalkapalloa, kunnes se palaa takaisin siihen paikkaan, mihinkä se pallo alun alkaenkin tuli. Ja siis, sitten se vasta ottaa se ja sitten se räjää. Ja siis niin vähän tyhmä kysymys, että miten Bronson pystyy ohjaamaan sitä siellä talon takana? Ei se näe sinne. Sekin. Ja... En mä taju. No, me yritetään löytää logiikkaa elokuvaa, jonka nimi on Väkivallan vihollinen osa 5. Mutta niin kuin sanottu, tämä on tosi halvan tuntunut elokuva. Siis sillä lailla, että siis suurin osa tästähän tapahtuu siinä niin kuin siellä muotinäytöksen siellä, tai siellä muotitehtaalla. Joka on muuten vitun vaarallinen työpaikka. Siis jumala, siellä on happoallas, missä ei edes kaiteita. Kiehuvaa happoa, mihin siis pystyy pudottamaan ihmisen. Kyllä. Se on niin iso. Mihin sitä tarvitaan? Mä en pysty keksiä, mihin sitä tarvitaan. Siellä on erikseen sähköaita siellä tehtaan sisällä. Jos sä törmäät sen. Sitten siellä on vielä kaiken saks tämä niin kuin... jonkunlainen niin kuin silppuri, joka ilmeisesti on tarkoitus silputa niitä vaatteita, ihan samaa mikään, mutta siinäkään ei ole mitään turvakaiteita, että tyyppi vaan kaatuu siihen ja sitten siitä tulee jauheliha. Joo. Ja siis kun ne menee sinne, siinä vielä sanotaan erikseen, se on sunnuntaipäivä. Se on tyhjä se tehdas. Kaikki laitteet on päällä. Se on valot pois, mutta kaikki laitteet on itsestään päällä siellä. Niin siis tämä periaatteessa on vähän kummallista jo. Niin, sähkölasku on varmaan vuositasolla suhteellisen hyvä. Joo, mutta onneksi nämä pahiksekkaan ei tullut sinne paljaan käsin. Nimittäin yhdellä on kaksi, mitä jätimatikkiä ampuu tällä. Yhdellä on yhden pumppuhalkeista, yhdellä jäijällä on siis rynnäkkökivääri granaatin heittimellä. Niin. Tosi hyvä lähitaisteluase sisätiloissa. On. Siis ei saakeli, siis oh boy. Täytyy kyllä sanoa, että siis halpuudestaan huolimatta, niin siis tämä naurattaa niin kuin, vähän samaan tyyliin kuin tämä nelososa, mutta niin kuin, siis tämä naurattaa vähän eri tavalla. Siis niin kuin, vähän niin kuin sillä lailla, että seriously, että niin kuin, miten tämmöinen on niin kuin, tehty tämmöinen elokuva? Siinä missä niin kuin nelososa oli silleen, se oli ehkä tämmöinen vähän perinteisempi kasaritoiminta-elokuva silleensä, että vaikka se nyt on totta kai yliampuva ja typerä ja niin edes poispäin, mutta se oli kumminkin niin kuin ihan perus action-leffana, ihan niin kuin hyvin viihdyttävä ja tämmöinen kumminkin, että niin. Joo, fine, ei tämä aiheuta mitään semmoisia ylimääräisiä kysymyksiä. Siinä missä tämä vitososa, niin joka toinen minuutti saa olla niin. kysymys, että anteeksi, mitä? Mikä juttu? Ja siis tässä on sillä lailla mielenkiintoista, että en tiedä johtuuko se siitä, että Bronson oli jo vähän ikää, se ei varmaan viihtynyt kauheasti vielä senkään enempää kuvauspaikalla sitten. Niin kuin. Johtuuko tästä se, että niin kuin, siis, tämä niin kuin periaatteessa puolen välin jälkeen, kun periaatteessa viimeinenkin hyvä jätkä on hävinnyt tästä, niin sitten tämä kääntyy sillä lailla, että tämä alkaa niin kuin kertoa enemmän näistä mafioosoista. Niin. Ja tämä on niin kuin periaatteessa Bronson, Paul Gerson niin kuin niiden Predator. Niin, no vähän niin kuin. Vähän niin kuin sellainen osat on vaihtunut nyt tässä kohtaa. Ja sitten niin kuin periaatteessa niistä saadaan niin kuin sellaisia huumorivitsikkäitä kohtauksia, kun ne keskenään sanailee siinä ja tällä. Siis kummallinen juonenkäänne, mutta... Joo, siis tämä vähän tukee tämä teoria. Oliko se tuosta kirjasta vai mistä? Joo, tässä sanottiin, että siis Bronson nimenomaan halusi, että tämä on niinku hauskempi. Tämä on kummallinen ja hauska elokuva. Että lähdetään tekemään niinku komediaa periaatteessa. Että sä teet 4 tämmöistä elokuvaa ja 5. osa on sitten se, missä ruvetaan perseilemään ja sekoilemaan. niin,
niin se käy niinku vähän siihen järkeen, että se on oikeasti yritetty käsikirjoittaa täydeksi komediaksi, mutta sitä ei ole oikein osattu ohjata. Niin se ei välity niinku sillain niinku sillain perinteisin mieli, se ei välity kyllä niinku katsojalle. Ja myöskin se tekee vähän kummallisen, että siis mun mielestä tämä, siis kummallista kyllä, uskokaa täällä, muista tämä viidesosa, se on niin kuin näistä brutaalein, siis siinä mielessä siis graafisen väkivallan osalta. Siis okei, tässä on raiskauskohta tällä, mutta nämä tapot on näistä ehkä eniten, niin kuin, siis sillä niin kuin sanotaan näin, niin kuin, tällaisia niin kuin, semmoisia niin kuin glory death. Joo. Siis sillä tavalla, niin kuin, tässä ei vaan ammuta, vaan niin kuin nimenomaan hidastetusti ja isoja skuvibeja lähikuvassa. Niin. Ja myöskin se niin kuin, siis semmoinen, että niin kuin, teko äijää ammutaan sillä lailla, se kaatuu ovesta tällä suoraan liukuhiinalle pää edellä siihen roskamurskaimeen. Ja sitten se täyttyy niin kuin, teurasjätteestä, se, niin kuin, se jätepussi siinä. Niin. Yksi työnnetään sinne happoaltaaseen ja kuvataan, kun se sulaa siellä. Ja kaikkea niin kuin tällä. Niin siis tämmöisiä gore-kohtauksia, niin kuin, mitä ei nyt välttämättä ole aikaisemmin niin kauheasti nähty. Niin. Menee vähän niin kuin eri tavalla over the top kuin esimerkiksi vaikka niin. Kolmonen, mutta juuri silleen, että tässä sä sentään näet, että tekijät on oikeasti niin kuin ollut silleen, että fuck it, nyt niin kuin up to 11 ja nyt sota pystyy ja nyt tiedetään, mitä ollaan tekemässä, niin tästä ei oikein saa kiinni, että mikä teidän niin kuin pointti on. Se ehkä vähän, voi olla, että se johtuu varmaan siis siitä, että tämä on tehty niin tosi kengännauha budjetilla ja siis siitä, että tämä elokuvan ohjaaja ei välttämättä ollut kauhean niin kuin kokenut tämän tyylisen elokuvien tekijä. Joo, ja sitten tietysti myös tämä, että tämä on niitä viimeisiä epätoivoisia yrityksiä ollut pelastaa Cannon Groupia. Niin, tai siis tämähän ei ollut Cannon Groupin elokuva. Tässähän kävi niin, että toi Menahem Golan ja sitten Jörem Globuksella meni sukset ristiin näiden elokuvien välissä tässä, ja Jörem Globus jäi Cannon Groupin. Nehän teki vielä 90-luvulle näitä suoraan videolle action-elokuvia, kuten esimerkiksi To the Death, American Cyborg, mitä kaikkea niitä tuli. Mm. Ja sitten tälle tuli, minähän teki tämän 20th Century Films, tai 21st Century Films, mä en muista mikä se nyt oli, se varmaan lukee tässä jossain, mutta niin kuin any case, niin huomaa sen, että niin kuin yritetään lypsää sitä vanhaa niin, ideaa, että saadaan vähän, niin kuin pääomaa ja saadaan firma kulkemaan. Niin. Mutta valitettavasti tässä heille, niin valitettavasti ehkä maailma oli vähän siirtynyt jo eteenpäin näistä, että niin kuin jos niin kuin halusi olla videolla niin kuin semmoinen, mikä tienaa rahaa vielä tämän tyylissä, niin sitten tarvii olla just niin tämmöinen potkunyrkkeilijä, Steven Seagal, meitä toi Van Damme tämmöiset, tai sitten pienemmät kaverit, jutut Grunerit, Lamassit, Stickmanit. Yes. Niin. Niin kuin ajatuksena juuri tämä, että siinä vaiheessa, kun sä teet tämmöistä elokuvaa, ja sun budjetista varmaan menee 50% pääosa esittäjä. Joo, se ei enää toimi. Ei se oikein toimi, ja tämä on 94 tullut tämä elokuva, eli siinä vaiheessa meillä on niin kuin toiminta-elokuva on jo uudelleen määritelty Terminator 2, meillä on Tarantino on ruvennut tekemään rikoselokuvia, mitkä herättää huomiota ja kaikkea, että niin kuin maailma on ollut niin kuin kovaa vauhtia muuttumassa, eli tämmöinen perinteisempi toimintaelokuva, joko A, budjetti sitten ihan kattoo, että siellä on Stallone cliffhangerissa tai muuta vastaavaa tämmöistä, tai sitten B, sitä ihan halvinta taukkaa ja yritetään vaan saada vähän sen voittoa sillä aikaiseksi, niin ei tämmöistä oikein, niin kuin tämä on ollut aikamoinen niin kuin paremman termin puutteessa ehkä virhearvio niin sen suhteen. Varsinkin just niin, että kun sun periaatteessa isoin vetonaula tässä on Charles Bronson, niin kyllä. Se valitettavasti se näkyy tässä kannassa, se näkyy, että okei, tämä on vanha mies, ja sitten tosiaan niin kun kasvot näyttää pöhöttyneitä varmaan useiden kauneusleikkauksien jälkeen sitten, ja myöskin, että siis Bronsonilla ei ikinä oikein ollut mitään sitä omaa juttua, siis se, paitsi hänen karismaansa, ja sitten niin kun, siis se niin kun, no siis karisma, mutta niin kuin huomaa, että Bronson ei, on vähän poissa oleva tässä elokuvassa. Joo. Siis tarkoitan ihan niin kuin kirjan myös, että sitähän loppupuolella niin kuin se nähdään vaan näissä, kun se tappaa niitä. Että se niin kuin ei enää, hänen hahmonsa ei tee niin kuin käytännössä mitään. Niin kuin, se ei mitenkään niin kuin interaktoi niin kuin sillain. Niin hyvin, hyvin kaukana ollaan esimerkiksi näiden kahden osana niin kuin sitä meiningistä siinä suhteessa, että kuvataan koko ajan, että nyt Charles Bronson tekee tätä, nyt se tekee tuota. Niin. Ja vielä nelosessakin. Ja vielä nelosessakin on keskiössä siinä, mutta niin kuin ei tässä enää sitten. Mutta tämähän jäi Charlien viimeiseksi teatterilevitys-elokuvaksi. Niin, kyllä. Sitten. Eli tämän jälkeen sitten tuli Family of Cops ja sitten se joku muutama TV-elokuva tuli siinä sitten. Että
semmoinen joutsenlaulu tavallaan. Että... Tavallaan joo. Että se on, siinä mielessä se on vähän surullista, että tämä elokuva muistetaan eniten siitä, että se on Bronsonin viimeinen teatterielokuva. Mutta, mutta aikansa kutakin. Aikansa näin kutakin ja näin. Että, mä tiedän siis... kaikista huolimatta niin kuin, siis kyllä tämä, ja siis tämä on nopea tempoinen elokuva, tämä etenee niin kuin aika nopeasti kyllä, että ei tämä nyt, en mä ainakaan voi sanoa, että tässä mitenkään tylsä elokuva tai... ei silleen, että niin. kyllä tässä niin kuin on älytty se tietynlainen roska-elokuvan rytmitys siinä suhteessa just, että tietyn tasaisin väliä jo pitää tapahtua jotakin ja näin päin pois, se mielenkiinto pysyy yllä. Se on toki rehellisyyden nimissä on sanottava se, että se 10 minuuttia tai mitä nyt ikinä kestääkään aina sitä suvantoa ennen kuin jotakin tapahtuu, niin se on kyllä sitten välillä aikamoista suvantoa. Että esimerkiksi tämä, että siinä rakennetaan hirveä merkittävä elementti siitä tyttärestä. Ja sitten se vaan katoaa puoleksi elokuvaa yhtäkkiä. Sillä on niin kuin mitään painoarvoa minkään suhteen. Totta, että, joo, että... Se, loppujen lopuksi se ainoa logiikka on se, että se lopussa yhden kerran juoksentelee sillä tehtaalla yksinään. Missä sinä olet? Ja kaikkia tämmöistä. Vähän niin kuin tietyllä tavalla... Tekisi mieli jopa sanoa, että vähän amatöörimäistä elokuvan kerrontaa niin kuin siinä suhteessa. No siis ihan oot oikeassa kyllä tossa, että niin kuin, en pysty kiistämään tuota. Mutta siitä huolimatta tämä on kuitenkin siis omanlaisensa tämmöinen guilty pleasure kyllä. Että niin kuin, kyllä mä silti niin kuin tykkään tästä ja siis varmasti tuun katsoa vielä uudestaan, että niin kuin, on se aikamoinen filmi. On se. Mä kuitenkaan just tää, en mä muista, anna mä tulen 4 tähteä. Mä annan 3,5 tähteä, toi on solidi tämmönen kalkkuna action pätkä kuitenkin, että niinku, olen nähnyt paljon huonompia. Olen mäkin huonompaa, mä joudun ottamaan vähän veroa tuohon tähtimäärään. Siis 4 esimerkiksi tosiaan, se pääsi yllättämään mut ihan täysin positiivisesti, että mä en muistanut, että se oli niin viihdyttävä ja hauska elokuva tämmöisenä niin kuin toimintaleffana, mutta... Kyllä tässä ikävä kyllä ollaan aika kaukana siitä rytmistä ja meiningistä, että valitettavasti se putoo sinne 2,5. Että silloin kun tämä on hyvä, niin onhan tämä hyvä, mutta ei niin hyvä, että se rikkoisi kaikkia käsityksiä. Ja kyllä mä voin kanssa ihan vakavalla naamalla sanoa, että sitten joskus tulevaisuudessa, kun ennemmin tai myöhemmin varmasti vielä eläissään joskus intoutuu Dead Wishia kahtomaan, niin kyllähän siinä niin käy, että... Nämä 3 kuuluu asiaan kahtoon. Mm. Sitten 4 kattoo aivan varmasti jo pelkästään sen takia, että hei, sehän oli viimeksi hyvä. Ja kyllä se hölmöltä tuntuisi jättää kattoon, että toi vitonenkin. Että siinä mielessä kyllä se niin kuin kuuluu tähän kokonaisuuteen. Eli se ei ole ihan mikään tämmöinen, voisiko sanoa, että noloin mahdollinen tapa lopettaa elokuvasarja. Kyllä. Joo. Mutta meidän kokonaisuuteen kuuluu vielä 1 elokuva. Ja vielä loppuun sitten vielä 1 Death Wish-elokuva, eli vuoden 2018 remake, jossa näyttelee itse Mr. John McClane, eli Bruce Willis. Joo, ja tämän ohjas semmoinen jäbä kuin Eli Roth, joka parhaiten ehkä tunnetaan Hostel-elokuvista. Hostel on varmasti hänensä kuuluisin elokuva vielä tänäkin päivänä. Joo, kyllä varmaankin joo, että tämän... Joo, tässä on tiettyjä muutoksia, että niin kuin Paul Kersi, hän ei tässä ole arkkitehti enää. Paul Kersi on lääkäri, kidurki. Kirurgi, lääkäri, kyllä. Ja kaupunki on vaihtunut sitten Chicagoon, New Yorkista ja Los Angelesista, että siellähän Chicago vaivaa tämmöinen murha-aalto. Eli rikosepidemia, niin. Väkivaltarikoksien iso epidemia. Kyllä. Ja sitten Paul Kersi on valitettavasti jälleen kerran uhri tälle, että semmoinen rosvolauma saa sitten tiettyjen asioiden kautta selville hänen kotiosoitteensa ja selville ajan, koska siellä ei pitäisi olla ketään kotona. Ja tunkeutuvat sitten taloon, kun Kersi ei ole kotona ja siinä hytäkässä sitten saa hänen vaimonsa, jota näyttelee muuten toi Elizabeth Shue. Ja tytär, ne saa molemmat luotia siinä sitten, että tässähän ei ole mitään niin kuin kamalan kummallista raiskausväkivaltaa eikä mitään. Se on jätetty pois, kummakin saa luodista ja vaimo kuolee ja tytär jää sitten koomaan sitten, kuten tässä siis Charles Bronsonin ensimmäisessä versiossa siinä ja näin. Siitähän sitten lähtee tämmöinen... Kyllä. Paul Kersi pettyy hyvin syvästi poliisin mitään saamattomaan toimintaan ja
Ja tosiaan sitten someaikakautta kun eletään, niin YouTubesta vähän näkee sitten videoita, että mitenkäs helppoa sitä USA:ssa on ase hankkiakkaan. Ja sitten tosiaan kun vaimoa käydään hautaamassa kotikonnuille Texasiin, niin appiukko siinä ohikiitävästi vähän näyttää, että mitenkä Texasissa käsitellään salametsästäjiä, että rupeaa Winchesterit laulamaan hyvinkin nopeasti siellä. Ja tämähän toimii semmoisena motivaattorina vähän kautta niin inspiraation lähteenä, että hetkonen, pitäisikö sitä suuressakin kaupungissa noudattaa tätä rajaseutujen lakimentaliteettia. Joo, sitten. Kyllähän siinä sitten päädytään, että Kersöy saa käsiinsä edeltä Roswellta sitten, mitä se hoitaa siellä sairaalassa, niin saa varastetun aseen, luvattoman aseen. Ja lähtee siinä sitten puhdistamaan katuja näin, ja sitten hieman ehkä sivuvaikutuksena siitä tuleekin sitten semmoinen niin kuin, tiedätkö, jonkinlainen viraali hitti. Viraali-ilmiö, kyllä. Joo, eli tähän tulee tämmöinen niin kuin, vähän niin kuin YouTube-video, ja sitten tulee sitten nämä Chicago Radio-kuuluttajat sitten niin kuin, alkaa seuraamaan tätä, että Grim Reaperiksi sitä sanotaan. Kyllä, pukeutuu mustaan huppuun ja pistelee pahiksia päiviltä kyselemättä. Kyllä, joo. Ja sitten tietysti, kuten alkuperäinen tarina sanelee, niin sitten niin siinä on pari poliisia sitten, jotka selittää ne on niin kuin jostain syystä kaiken näin rikosvyyhdin, niin kuin, siltikin vaikka ne on niin kuin kauhean hirveän niin kuin työllistettyä tähän, niin siltikin niillä on loputtomasti aikaa selvitellä tätä Grim Reaper-keissiä. Kyllä, sitten kaikki muut keissit saa nyt vähän niin kuin siirtyä sijaan, koska poliisipäällikkö käy sanomassa, niin, että tämä mies pitää nyt saada pois kaduilta. Joo, ja nämä kaksi etsivää tuntuu olevan kellon ympäri töissä. Kyllä, juurikin näin. Joo. Semmoinen ehkä merkittävä tarinallinen eroavaisuus tähän alkuperäiseenhän on se, että tässä versiossa tosiaan sitten Paul Kersöy, kun on tämä tosiaan lääkäri, kirurgi, niin tosiaan hänelle tulee sitten yhdenä kertana tosiaan potilaaksi yksi näistä tyypeistä, minkä hän tunnistaa, että hitto viekö, tuolla jätkällähän on minun kello, ja tunnistaa, että minähän olen nähnyt tämän kaverin aikaisemmin. Ja tosiaan, how convenient, ja siitähän se vyyhti alkaa sitten purkautumaan, että tosiaan myös tällä kertaa sitten tosiaan nämä varsinaiset alkuperäiset väärintekijätkin saavat kyytiä. Niin, toisin kuin tässä. Toisin kuin alkuperäisessä. Ja sitten tietysti tässä oli tämmöinen pieni sidequesti sitten, kun se lähti selvittämään sitä ice cream mania. Että se meni ampuun sen sitten tylysti se huumekauppiaan siellä. Kyllä. Joo, no niin. Elikkä olin kerran nähnyt tämän elokuvissa silloin, kun tämä oli uusi. Ja muistan, että en kyllä kamalasti tykännyt sitä. Ja säkin olet vissiin tämän. Kerron silloin uutena nähnyt. Niin. Ja tosiaan mielikuvat oli sen, että saatoin ehkä 2-3 kertaa hymähtää nimenomaan tälle satiirille amerikkalaisesta asekulttuurista ja tälleensä, joka ihan on rehellisyyden nimissä sanottava, että sillä tietyllä tavalla se on ihan hyvin toteutettu tässä, että kun sä lähdet satiirisoimaan jotakin tuommoista kuumaa perunaa aihetta, niin se, että tässä ei oteta mitään kantaa siihen niin kuin puolesta tai vastaan, vaan se kuvataan periaatteessa niin realistisena kuin se on todellisuudessa, että on kaikkia näitä yliampuvia mainoksia ja että kyllä sinä tarvitset taktisia huonekaluja kodin turvallisuutta varten ja nimenomaan ei mitään käsiaseita, vaan kunnon rynnäkkökivääri ja tämmöinen kannattaa olla ja kun sä menet ostamaan sitä asetta, niin sitten kerrotaan, miten helppoa se on, että no tässä on nämä pakolliset paperityöt, mutta älä hätäile, kaikkihan näistä läpi pääsee. Kaikki hoituu, 72 tuntia ja sulla on oma pyssy. Kyllä, ja siis nimenomaan tämä, että se tuntuu niin älyttömän absurdilta kuin täältä päin maailmaa katsoa, mutta toisella puolella pakkoa se on arkielämää, ja se luo sen tavallaan semmoisen, voisiko sanoa, että puolitahattoman satiirin siinä osanansa. Ja siinä näkyy ehkä tämä Eli Rothin ohjaus siinä, että samaan aikaan kun me kuvataan tämmöistä niin kuin synkeähköä väkivalta-fantasiaa, kostotarinaa, niin samaan aikaan me myös vähän heitetään kainalopia sinne väliin ja tälleensä, että ihan kaikkea ei oteta niin vakavissaan. Ja tietyllä tavalla se on myös samaan aikaan ehkä tämä elokuvan suurin kompastuskivi, että tämä on aika tone deaf paikkapaikoin. Kyllä. Ei oikein niinku osaa päättää, että haluatko se nyt niinku vetää överiksi vai onko tämä vakava elokuva vai onko tämä niinku läskiksi vedetty. Ja siis muutenkin tämä on tarinallisesti vähän niinku epätasainen koko ajan. Siis tämä on Joe Carnahanin käsikirjoittama, mikä on tehnyt siis noita, Narc, on niinku ihan tämmöinen neo-noir rikoselokuva ja sitten tosiaan Smoking Aces, mikä menee enemmän sinne
sinne hassutteluhuumoriosastolle ja tälleen, mutta tota, se näkyy se Carnahanin kädenjälki myös nimenomaan aika vahvasti tässä elokuvassa. Se, että siinä ei vaan, sitä olisi ehkä toivonut, että se ohjaus olisi ollut tuon verran. Vähän niin kuin timminpäin. Ja se, niin kuin tuossa mietittiin filmin aikana, että niin kuin, onko niin kuin Eli Roth oikea henkilö ohjaan tämmöistä tarinaa. Ja sitten muutenkin niin kuin, välillä se niin kuin, näitä outoja montaa, se sanoo rock and roll, fuck yeah montaa, se niin ACDC soi ja tällään. Niin kuin, siis muuten se on niin kuin, tosi surumielinen ollut siihen. Siis semmoinen, niin kuin, ja Bruce Willisin niin kuin, roolisuoritus tässä on hyvin tämmöinen melankolinen ja siis energiat on niin kuin. Se saattaa ehkä, tämä on siis tosiaan vuoden 18 elokuva, niin tähän on juuri siinä kynnyksellä, kun niin. Terveysongelmat alkoivat niin, miestä viemään ja ihan, oliko kolmanneksi viimeinen teatterilevityksen saanut elokuva, tai ainakin tälleen niin kuin näkyvä osa elokuvaa ja tosiaan se tavallaan sopii se lakoninen melankolisuus tähän, mutta nyt tänä päivänä, kun tietää, että minkälainen kohtalo miehellä oli siviilielämässä, niin explains a lot, niin sanotusti. Niin. Joo, ja muutenkin, niin kuin, siis semmoinen, onko tämä elokuva, mikä olisi tarvinnut tehdä uudestaan, tämä Charles Bronson elokuva? Siis vähän niin kuin se, varmaan puhuttiin tässä jo aikaisemmin, mutta siis se, että niin kuin, siinä mielessä niin kuin vaikea niin kuin toistaa, kun tämä on vähän niin kuin Alien, tiedätkö, niin kuin, se on tiedätkö, monistettu niin monta kertaa ja tehty iteraatioita. Ja sitten kun sä teet remakeä siitä, niin mitä enää uutta sulla voi olla siihen lisättävää? Ei yhtään mitään. Siis se on joko sitten vaihtaa tosiaan tyyliä, että se olisi niinku just tämmöinen vähän niin kuin splatter-komedia. Ja tässä vähän haetaan sitä, että tässä on se ihan hyvä kohta, tässä on ihan hyviä kohtauksia. Siis esimerkiksi se, kun se kiduttaa sitä autoverstaalla sitä yhtä äijää, että se viiltelee sitä. Niin kuin, kyllä, kaatelee jarrudesta, että sen niin, avohaavoille. Niin, minä tiedän, mistä paikkaa leikata, koska olen kidurki ja iene. Ja sitten, että you're not gonna kill me. No, Jack is. Niin, potkaisee tunki alta. Niin, tunki. Siis, joo, siinä on yritystä paikoin kyllä. Ja se lopputaistelussa on ihan hyviä juttuja tällä. Mutta on ja siis Gorehan tässä on paikka paikoin oikeasti tosi siistiä. Niin kuin tässä edellä mainitussa autokohtauksessa, että se puottaa se auto sen jätkän päälle, niin näytetään, kun suolet ja aivot levahtaa pihalle ja kaikkea tämmöistä, niin kuin mennään tuon verran sinne tarpeettomaan graafisuuteen, niin tuo kun olisi vienyt niin kuin silleen, tuon mentaliteetin vähän tälle tasolle. Niin, vähän niin kuin viedä sitä niin kuin uusille urille ja siis semmoinen go crazy. Koska ei ole mitään järkeä remakeata elokuvaa, tämmöistä elokuvaa samalla tavalla kuin se on tehty silloin 74, koska se on jo hyvä. Ei sitä tarvitse korjata, se ei ole rikki. Se on niin, periaatteessa tämmöinen Vigilante-tarina on nähty jo niin monta kertaa, niin siis se täytyy jotain olla niin kuin toisenlaista, varsinkin jos se on remake sitten. Niin jotain niin kuin uudenlaista tällä, mutta mun mielestä tämä ei välttämättä ihan tarjoa kyllä niin kuin tarpeeksi. Ei tarpeeksi. Siis siinä on muutamia oikeasti hyviä juttuja. Se on kivasti tuotu nykyaikaan juuri tämä, että kun ensimmäistä kertaa lähdetään kadulle reuhkaamaan, niin se on oikeasti 5 sekunnissa netissä se homma, että se näkee 1 miljoona ihmistä, kaikilla on kamerapuhelin taskussa, kaikki haluaa jakaa sen nettiin, koska it gets a shitload of likes ja mitä nämä sanookaan siinä, että siinä tosiaan tämä virallisuus on vahvasti läsnä ja tuodaan just sitä, että ihmiset rupeaa tekemään vittu meemejä tästä tappamisesta ja kaikkea tämmöistä, niin siinä mielessä se on ihan hyvin tämä moderni maailmankuva tuotu mukaan tämmöiseen settiin, mutta taas kerran sitä tarpeellisuutta, että onko tämä oikeasti tarpeellinen remake. Auttamatta tämä jää vähän puolitiehen. Ja sitten se, että okei, tässä on toinenkin, yksikin kans hieno näyttelijä on tässä, toi Vincent D'Onofrio, mikä näyttelee sitten tätä Paul Kersen veljeä. Mikä se oli Paul? Frank Kersen. Niin se näyttelee veljeä ja se on hahmo, mitä odottaisi, että okei, tällä on joku funktio tässä. Mutta kun ei sillä kauheasti edes ole. Ei, se on semmoinen, siis niin kun ainoa funktio on se, että siinä lopussa se toimii vähän niin kuin Paul Kersin oman tunnon äänenä. Ja mutta kun siinä on miljoonan taalan tilanne, se, että niin kuin, mitäs niin kuin olisi Kerseys? Että niin kuin se molemmat niin vittu sekoa ja lähtee niin, molemmat olisi ollut tässä Vigilante. Jos se olisi jäänyt vähän aikaisemmin kiinni veljelleen ja sitten, okei, vittu mä autan sua saada. Me mennään hoitelemaan nämä. Ne ei odota kahta jätkää, tiedätkö? Se olisikin että poliisikuulustelussa, tiedätkö, ja silti Vigilante toimii kadun. Nyt ollaan jossain niin kuin, tiedätkö, uuden äärellä. Kyllä, kyllä.
Tai oh, sitten tietysti Paul Kerselin Space. Meni suunnittelemään Mars-tutkimuslaitosta. Kyllä, kyllä. Ammun nämä pahikset, nämä punkkarit kuusta käsin. Joo. Mutta joo, siis sinänsä ihan parempi, mitä mä muistin. Oi. Sinänsä ihan ok-leffa, niin varsinkin niin kuin moderniksi elokuvaksi niin kuin se vaan ihan toimii hyvin kyllä. Mm. Kunhan ei odota niin kuin kauhean paljon tästä. Niin kuin, siis kaikki kuvaukset, kaikki tämmöinen musiikki on aika keskinkertaista. Hyvin keskinkertaista, niin. Joo. Että tosiaan muutama hauska one-lineri, muutama tosi hyvin rytmitetty väkivallan teko ja Egore-efekti ja tälleensä. Mm. Paljon hyvää, mutta silti jää aika selkeästi kutipiippuun. Kyllä, että joo. Siinä mielessä vähän surullinen, mutta toisaalta nykymaailman remakeihin kun vertaan, niin niihin nähden varsinkin niin yllättävänkin katselukelpoinen. Mm. Kyllä. Joo, en mä tiedä. Kai tässä alkaa olemaan pikkuhiljaa meidän Death Wish-ekskursio, että oli kyllä hieno katsella kaikki tällainen kohtalaisen pienessä ajassa sitten kyllä, läpi taas. Kyllä, että, ja täytyy kyllä sanoa tällään niin kuin, yhteenvetona, että niin kuin, helvetin hyvä sarja siis sinä mielessä näitä franchise-filmejä, mitä me ollaan katsottu, niin kyllähän nämä nyt, no en mä tiedä, viitosesta, siis se on vähän menee jo kalkkuinen elokuvan puolelle, kuten nelonen mutta, ja kolmonen varsinkin, mutta siis sanotaan näin, että oikeastaan kaikki leffat tässä niin kuin, jos en välttämättä remake oteta mukaan, niin tuo aina vähän jotain uutta pöytää. Ja, joo, ja siis niin kuin tuossa edellisen niin. Osan juttelussa menin sanomaan sen, että kun tulevaisuudessa joskus vääjäämättä ennemmin tai myöhemmin nämä katsoo uudestaan, niin kyllä siinä tulee, no nämä kolme ekaa menee niin kuin silleen hyvinkin helposti tulee katsottua niin kuin silleen lähillä toisiaan. Mutta sitten tosiaan se, että nelonen ja vitonen, ne voi katsoa ihan hyvin aika nopeasti myös siihen perään, että siinä suhteessa hyvin consistent. Joo. Niin kun ottaa huomioon, että siinä on kumminkin 5 elokuvaa 3 eri vuosikymmeneltä. Joo. Niin, että siis siinä mielessä. Ja vielä niin kuin neljässä on sama näyttelijä. Kyllä. Joka oli tässäkin jo aika iäkäs. Niin siinä mielessä sanotaan, että tämä menee aika flying colors sinne läpi kyllä. Siihen lähden. Joo. Just huomasin tässä, että tässä lukee, että 3 hulikaaniyhäkkä arkkitehti Paul Keasyn kimppuun. Sitten tässä lukee, Paul Keasy on New Yorkista kotoisin. Kolmonen saa sen oikein. Paul Kersey löytää Korean sodan veteran. Paul Kersy lukee väärin. Ja sitten tässä taas Paul Kersey on mies, jonka Kostonjan on oikein. Eli tämä saa kyllä fail. Suomessa on vaikea nimi tuo Kersey. Mä sanon ihan sen, että aika vahva 2,5, että jos vitonen saa 2,5 multa, niin kyllä toi remake, niin se kumminkin on siinä niin paljon hyvää, että 2,5 ihan fine. En mä sen kanssa niin kuin lähde torulle ja toreille huutelemaan, mutta ei niin paljon pahaa sanottavaa keksi, että voisi niin kuin oikeasti susi paskaksi haukkuun. Niin. Joo, mä oon aika lailla samoilla linjoilla. Sä sanot vahva 2,5, mä sanotan heikko 3. Heikko 3, että niin kuin, kyllä tässä kuitenkin on sellainen se yhteisoma, on, mä haluaisin sanoa, että se on kuitenkin ihan siinä niin kuin, vielä plussan puolella. Ei, kyllä, mä voisin kuvitella, että kyllä mä varmaan sen katon. 275. Niin, mä varmaan katon sen vielä uudestaan joskus. Että niin. Täysin mahdollista. Niin. Ei se nyt niin paska ollut, mitä mä ajattelin kyllä. Mm. Jep, siinä se. Ja nyt sitten kerro sinä, että oletko sinä katsellut Death Wish-elokuvia. Ja varsinkin meitä kiinnostaa semmoinen, että katselitko tämän ensin, tämän remakein, ennen kuin näit mitään näistä alkuperäisistä. Ja jos näin tapahtui, innostiko tämä katselee sinua näitä muita? Tämä kysymys ja muut, niin heitä kommentteihin siinä. Ja nyt minä kiitän Jere, että tulit katselemaan tänne. Ja otetaan sitten vielä seuraavalla kerralla pieni bonus tähän päälle sitten. Niin toivottavasti saa paljon katselijoita ja tykkäyksiä tämä video. Me halutaan puhua vielä Death Kiss-elokuvasta, joka oli Hank Meisterin lahjoitus. Ja sitten on vielä toinenkin tämmönen Bronson ylläri, tai Death Wish. Pidetään se pienenä yllärinä, että mikä sieltä tulee. Eli tulossa vielä niinku 2 Death Wish-klooni-elokuvaa sitten elokuvan eksperteistä, joten pysy kanavalla. Oh yeah. Alright, no niin, palataan sitten. Cheers. This is the life of a VHS man.